Tervetuloa Suomen tuhannekseen podcastiin. Tämä on tuhannes podcast ja tämä on meidän seitsemäs tuhannes jakso. Kiitos tuhannesti. Kiitos. Mitä se menee? Mun menee ihan jees. Siis mä tuossa toissa päivän nukuin aika vähän. Mä nukuin kolme ja puoli tuntia, mutta eilen mä nukuin kuusi ja puoli tuntia. Onko se hyvä nukkuja? Oo, oh, mä nykyään kyllä nukahdan ihan sillä vartissa, kun näillä käsillä tekee oikeit töitä, niin kyllähän se väsyttää hän se. Niin, sä laitat semmoisen ison pään, se isoon tyynyy. niin <lostit> sit sä oot -oh! sit nukkumaan. Siis missä se on se mun vaalean sininen pyjama ja unihiekka silmistä ja mm. semmonen myssy ja vanha kynttilän jalka ja mm. sitten mä kävelen vanhan kartanon narisivia portaita ylös potalle pissalle. Tässä on pieni epäloogisuus tässä on tarinassa, että miksi sä kävelet potalle, kun pottahan voi olla siellä sun sängyn alla yö asti. Niin, että potta can be wherever you want. Kyllä, kyllä, mutta jos sä menet vähän tuota, jääkaapille hakemaan ruokaa sillä. Joo. Mä keksin keksinyt mitä että ihmiset käytti jääkaapille, niin, niin sitä vitsi oli huono. No oliko se niin ulkona se? En mä tiedä. Mitä? Miten sulla menee? Sä kysyt on kerran, mutta ei, siis ei, mulla menee ihan... kerta, mä aloitan, me, että mä tees, uudelleen käyn. Musta tuntuu, että sä et siis edes kuuntele, kun sä, sä, kysyt ja sit sä silleen, että okei, okay, milloin mun vuoro puhuu? No siis, eikö, eikö, miehet käy silleen niinku Kaikki keskustelu? käy silleen. Sehän on niinku joku ihan asia, että siis naiset puhuu dialogissa, miehet monologissa. No se on kyllä just näin. Tiedätkö, kun miehet jäppää tota, keskenään, sitä sanotaan podcastiksi. Oi, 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 oi sehän meemi, on. Meemi, <laughs> Joo, kyllä. <laughs> no mutta Johannes, mitenpä sitten sinulla menee? Hei, tosi hyvin. Mikä se on ollut tämän viikon aktiviteetti, mitä me ollaan tehty yhdessä? Nyt me ollaan aika paljon tehty. Mä oon tullut suoraan koulusta mun toiseen kotiin, eli siis sun luokse istunut mm -hmm. siinä sohvalla ja haistellut omia pieruja. No, ja... Se on parasta. Sitten me käytiin Benin peltoisen bileissä. Totta, me käytiin siellä Big Energy-tapahtumassa. Ja siis nyt, jos se KKV-kilpailukuluttajavirasto tai mainona eettinen neuvosto ihmettelee, niin palvelu oli saatu, mm -hmm. tapahtuma oli järjestetty tämmöistä tuotetta varten, niin oltiin siis ihan PR-tilaisuudessa. Kyllä, siis mua nauratti siellä sai ilmoisia proteiinipatukoita. Niin siellä, siellä sai yhden kun tuli sisään. Niin. Ja sitten mä olin silleen, että okei, okay, tämä on jännä veto näitä, että saa vaan yhden. Et yleensähän näitä, jos promotaan jotain tiettyä tuotetta, niin just sitä tuotetta saa aika paljon. Joo. Ja sitten, okei, se oli pöydillä niitä, niin mä aloin sitten jossain vaiheessa taskuttaa niitä, että mähän otan näitä, että mä tulin tänne bileisiin ja mm. hakemaan hakee proteiinipatukkaa. Ja mä taskutin niitä joku kuusi. Joo, joo. Ja sitten kun mä lähdin sieltä bileestä, niin narikka, narikka, henkilökunnan henkilö oli silleen, että hei, tässä on sulle kudipäki himaa ja siellä on joku 25 niitä patukoita. Niin. Niin mulla on nyt himas niitä joku 60. Joo, ja sitten eikö siellä ollut myös Seiniä teipattu niin, Joo, niitä mä kävin repi hakemaan niitä, niitä repiä, joo. Aika vitsi. Ja sitten kaikki katsoivat vähän silleen, että äijä ei käynyt PR-tapahtumista, tuo Tumen kaveri on vähän outo. Niin saattoi olla sun ekoja rodeoita ehkä. Tää taisi olla joo. Kyllä, mutta siis tosiaan nythän on aamu, Me, tätä niin kuin na jaksoa ollaan nauhoittamassa siis aamulla. Tää on aika lailla ensimmäinen mm. kerta, että näin aikaisin ollaan liikkeellä, niin minkäs takia? No, mä lähden tonne Raumalle pelaa hyvän tekeväisyysotteluun, tota, somestaroja hyvän Eikö se ole ollut ihan sikana? Näitä on ollut joku 90. Mutta niillä on niin kivaa, mä menen niihin käymään. Okei. Okay. Tää on vähän paha, me ei voida heittää rykää tästä, kun tämä on siis hyvän tekeväisyys Jos tais vaan niinku tekeväisyys, niin sitten me voitais roostaa ne ei, on se ihan kiva, vähän siis, vähän ärsyttää nyt lähteä Raumalle, mutta aina on ollut kivaa, kun on mennyt että Joo, tottakai Silleen, totta silleen kadut tätä, mutta siis tästä aamustahan, sehän tietää, että on tullut vanhaksi, kun aamunaama pysyy koko päivä No no sit tähän tämä on ihan sama, milloin näitä kuvataan Niin joo, silmäpussit roikkuu kuule kasseissa <laughs> tota, Mutta ajankohtaisia aiheita on käynyt taas Ai, viikolla. Maailma on siis, maailma on tapahtunut sillä välin, vaikka me ei olla oltu puhumassa siitä. Niin siis näin se vaan menee. Miten se voi olla, maailma liikkuu. Mutta puhutaan me jälkijunassa, niin meidän rakas kuulia sinä saat uutiset tälleen viikon jälkeenpäin, että mitä viime viikolla tapahtui. Just näin. Tässä on meidän ensimmäinen aihe, Noi. eli Mäntyniemi remontoidaan 55 miljoonalla eurolla. Siis mitä vittua äh, sinne tehdään ihan oikeasti, niin mitä se Alexander Stubb siellä, onko siellä se Wattbike ja siellä on se kahvikapseli keitin ja siis siellä on varmaan ku crossfit sali mitä? Joo, siis se varmaan homma on sinne kun on James Bond pahis niin kuin high aquarium minne se voi tiputtaa se pahimmat kilpailijat. Siis 55 miljoonaa, se on kunnon on semmoinen budjetti. Joo, ja milloin, milloin, tulee se, eikö se, mikä se oli se joku sarja, missä just katseltiin näitä kalliit, no niitä on ihan sikaa että tässä on, tässä on tää mun hulppea lukaali, niin mä haluan nähdä, kun Alexander Stubb kun hän lähti pois TikTokista, niin vähintä mitä hän voi tehdä on silti luoda meille kontsaa. Mä haluan Nei. nähdä asunnon esittelyvideo. Kyllä, kyllä. mutta joku tulee niin tästä, että ei se ole Alexander Stubb, joka päätti sen 55 miljoonaa euroa. No, no joo, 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 mutta periaatteessa sitä varten remontoida. Niin, hän varmasti voisi sille tasavallan pressana sanoa, että hei, jävät, Ei se hei. on vielä tasavallan pressa. No. No Niinistö voisi vähän, no ei tietenkään Niinistö rupea toisiin kapuloita rattaisiin laittamaan, mutta niin varmasti joku voisi sanoa silleen, että hei, voidaan jättää se niin kuin mm. kultainen poreamme ehkä pois. <sum> joo, jep. 55 miljoonaa euroa, se on ihan helvetisti rahaa. Sillä saa siis kahden päivän flow no, Ehkä jopa siis. <sum> joo, joo, ehkä falafeli annoksen siellä. <sum> joo, joo, se on kiltisti. <sum> Seuraava aihe. Mika Lintilän. WhatsApp-kohu, oletko tästä perillä? Milloin toi tapahtui? Siis silloin kun Sanna Marin oli vielä pääministeri. Kyllä, tämä tapahtui siis, nämä WhatsApp-viestit lähetettiin 9. helmikuuta 2023. Uhu. Ja tässä on siis kyse nyt siitä kaikille, jotka ei ole ihan täysin perillä, on se, että Mika Lintilä lähetti keskustan WhatsApp-ryhmään tämmöisen aika niin kuin loukkaavankin meemin, jossa oli ministeri Mäkkynen ja pääministeri Sanna Marin. Tällaiset kyltit, kun Sanna Marin piteli kylttiä, siihen kylttiin oli muokattu, että iloa, valoa ja olavia. Aah, toi on aika hyvä meme. Olisikin me aika hyvä me mehän, mehän, kyllä kyllä. Ja Mäkkynen piti yhden yön jutut verovähennyksiin tai jotain. Löydätkö sen siellä? Vieraskäynnit kulukorvauksiin. Kyllä. <laughs> Onhan toi nyt on ihan hullu meme-template siis. Mun mielestä ihan kuningas kingi läppä, mutta ongelmahan oli se, että Mika Lintilä oli silleen, että en mä oo mitään lähettänyt, että minun puhelin hakkeroitiin. Niinku Ouna, jos sä rupeet heittää tuommoista rykää, niin sun pitää kyllä seistä sen takana, selkä suorassa. Niin, tämä tapahtuman kulku meni siis niin, että Mika Lintilä laittoi ensin tänne keskustan WhatsApp-ryhmään tämän kuvan mm. julkisesti. Ja sitten joku laittoi sille viestin, että ihan hauska kuva, mutta laitoitko vahingossa sen tuonne saliryhmään? Ja Lintila vastasi yksityismiestillä tälle henkilölle vittu. <laughs> <laughs> ja sitten mm -hmm. sit se poisti sen sieltä, ja sitten se jälkeenpäin selitti, että joo, että hänen puhelin oli hakkeroitu. <laughs> <tuksella> Mihin, siis, miten se kelas, että toi, toi, homma menee alas silleen, että tää tämä toimii? Ja mun, mun lempari on se aina se vaihtoehto että silleen, että okei, ö, nyt mä valehtelen. <tuksella> se, <tuksella> niin, että, okei, nyt, nyt mä niin kusetan vaan. Et, ei voi olla vaan silleen, että aha, totta, sori, hei, anteeksi, äskenen meemi oli mauton, että pyydän anteeksi. Se olisi, se, mä, mä, vannon, että se olisi päässyt pälkähästä sillä tavalla. No ihan totta, totta kai Koska kaikki, siis... nyt, totta kai, kaikki ymmärtää sen, että hei, sä heitit läpän. Ei oikein niin uponnut ja pyydetään anteeksi. Ja ei, se oli vaan niin kuin, kuitenkin tuommoinen meemi, että se ei ollut mitenkään niin hirveän rasistinen, homofobinen niin. tai näin. Siinä oli niin kuin, sun kilpailijapuolueen jäsenet, joita sä vähän kiusasit. Niin, tässä on myös se, että niinku tosi, ehkä tämä Mika Lintilä ei itsekään usko tähän oikeusvaltioon, että ei poliisi nyt juman kautta ikinä saa tietää, että mä nyt vähän huijaan tässä. Koska sehän totta kai otettiin asiasta selvää, että toihan on aika vakava juttu, jos jonkun tuommoisen poliitikon puhelimen, puhelin Joo. hakkeroidaan. Että okei, tästähän pitäisi ottaa selvää, että hän suorastaan halus ne possut peräänsä. Kyllä, kyllä. Ja sitten lempari tästä, että mitä Lintilä sitten on nyt vastannut tähän niin. kohuun on, että tietoisesti en tiedosta, että olisin itse viestiä lähettänyt. Mitä toi meinaa, bro? Siis kuinka hän on nyt amokjuoksulla? Nyt ollaan amokjuoksulla. Kuinka syvälle kuoppaa voi vielä päästä? että niinku pohjan allakin on vielä pohja. Tietoisesti en tiedosta, että, että olisin viestin lähettänyt. Siis tota mä lupen laittamaan. Tai tiedätkö, jos niinku friendit lähtee jonnekin ulos ja sitten on vähän ehkä muutama iloliemi alla. Niin. Niin ottelee vähän tyhmiä viestejä, niin aamulla sitten vaan, että joo, toisen tien tiedosta, että olisin itse viestiä lähettänyt. Mutta ehkä tää on tälleen, että tää on vaan sirkus ja paras pelle selviää. Ja Mika Lintilä on nyt ottanut harteilleen tämän vastuun niin kuin Suomen kansan viihdyttämisestä. Kyllä, onks sulikin käynyt tolle, että sä oot lähettänyt yöllä just jollekin tuota, eksälle, tai nyksälle, tai tulevalle jotain tommosia viestejä, että sit aamulla tekis mieli vastaa, että anteeksi, puheliminen on hakkeroitu. Joo, kyllä mä yhden kerran muistan, että mä en, mä en tiedä mitä mä oon ollut taksis menossa himaa sille, hemo, hemo jurissa sille, että ei niin mitään ei ole enää tapahtumassa, että mä oon niin oikeasti vaan menossa himaa, mutta jotenkin jostain kumman syystä oli pakko laittaa yhdelle tyypille viestiä ja mä en edes muistanut tätä kunnes sitten aamulla mulla tulee tältä tyypiltä viestiä, että mitä vittua, ja sitten mä oon silleen, Totta? Mitä vittua siinä lukee? Siinä luki jotenkin brr, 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 kaikkien kaa. Ja sitten mä käytän tätä Suomi-kändi-Suomi-sanakirjaa, niin siinä taisi lukea, että seksi on niin kivaa kaikkien kaa. Että mä oon vaan todennut näin passiivissa. Aivan, okei. Okay. Mä, <tillä> <Tee, tillä> mitä mä hain tolla. Ja siis laitoin silleen, että hei, joo, laitan korkin kiinni ja hyvää jatkoa. Mä, mä, mä muistan joskus lähestyneen jotain niinku ihastuksia nuoruudessa tekstiviestillä tyyliin, että hei, ootteko vielä siellä bileissä? Ja sitten heti lähettänyt perään, sorry, sori, öö, piti lähettää kaverille, mutta ootko sä jossain? Toi on hullu tapa slaidaa jonkun joo, dm joo, siis. Si mä luulin ihan keksineeni tämmöisen niinku kultakaivoksen, että okei, okay, tää on luova tapa. nyt mua se niinku kiinnostaa, mutta nyt kun tässä ollaan, <laughs> niin... Joo, joo, ja sitten se oli vaan, että... Oko. Okay. <laughs> Onko sulla jotain tämmöisiä klassikkotapoja, että jonkun DM? On? Wow, kiva, kuin kysyit täysin mm. tässä luonnollisesti tässä keskustelussa. Nimittäin minullahan on täällä jostain syystä tämmöinen lista. Aha, okei. Okay. Tässä on yksi true story. Joku äijä, siis en todellakaan minä, nyt on pakko mainita, että en todellakaan minä. että oikeasti kaverille kävin näin. Uskon. Niin, joku äijä slaidas jonkun tyypin DM on, ja kysyi kolmen vuoden, kolmen vuoden takaisesta ruuasta reseptiä. Ja ottaen, Aika ottaen huomioon, että silloin kun tämä kyseinen ruoka syötiin, niin sehän oli siis ravintolassa. Joo, joo. Että tämä äijä on kysynyt siltä hänen deitiltään kolmen vuoden takaa, että hei, mitä, mikä se resepti on siihen ruokaan, mitä me siellä ravintolassa syötiin? Mistä hän voisi tietää? No siis klassikkohan on siis se, että laitat sille viestiä ja pyydät jonkun toisen numeroa että muistanko oikein, että sulla, sulla oli sen jonkun tyypin numero, niin voisinko mä sen saada? Joo, ja miten Et, sulla menee? Niin, by the way, miten sulla menee? Reagoisi sen IG-storeihin, laita sinne mystisiä sydänreagointeja tai jotain tollasta. Joo, kyllä, kyllä. Mun lempari on se, että niin kun, on joskus niin kun viestitellyt jollain mm. tällaisella niin kun julkisella käytöksellä niin mm. Instagram-storeissa, just silleen, että julkaisee just hänen lempikirjastaan kuvan, ja on silleen, että Joo. olen täällä meidän vanhassa kahvilassa Joo. Toi on, toi on. Ja sit, jos sitten toinen ei tykkää siitä, niin oli kyllä. Siis toi on, ei vitsi, nyt tulee hulluja vietnam flashbackeja. Siis, no varmaan sun kohdalla, kun sä oot niin kivikautinen, niin Ir niin. että poistetaan kuva, jossa on tietty pieni otanta tai tietty pätkä jostain kappaleen sanoista. Joo. Ja sitten tota vaikka voidaan postaa myös IG-story tai Snap-story tai Snappi, että älkää kysykö mut tämä biisi jotenkin kolottaa tosi paljon tänne älkää kysykö, multa, älkää kysykö multa mitään. Tämä on niin mysteerinen. Niin kun... oikeasti mun mielestä tämän vuoden teema, rakas kuulia, jos sulla on joku tämmöinen tilanne, että sä haluaisit pistää jollekin viestiin, mutta sä et vaan jotenkin uskalla, niin tämä on tuhanneksen virallinen viesti. Kyllä. Nyt laitat sille vaan ihan suoraat, suorat sanat sille, että mitä sä haluat ja oisko siinä mitään. Sitten mun on vielä pakko, Tume, Avata yksi keskustelu. No niin, Ai, niin kuin se mun kaveri avasi oman päänsä pari vuotta sitten kyllä. Iben keikalla. Kyllä, kyllä. Avataan tämmöinen vanha juttu. Nimittäin meillä on tullut ihan hirveästi tuhannes Instagramisviestiä siis syyhystä. Heppi! Heppamehu. Heppamehu, kyllä. On tullut kaiken näköistä viestiä, että hei, että minä kokeilin heppamehu ja sitten meillä on lähetetty tosi paljon uutisaiheita siitä. Ei muut kuin keep it up, hei, laittakaa lisää niitä, kiitos. Joo, saa tulla vieraaksi podiin sit, kun syyhy on ohi. Kyllä, kyllä, syyhy on uusi korona. siis mä en malta, mä toivoisin, että rupeisi taas mennä koului kiinni ynnä muuta mm -hmm. sille, että hei nyt oikeasti vaan kutiahan se, että nyt on pakko laittaa ovet säppiin, että niin kuin, ei tää vaan nyt lopu muuten. Tuleeko sit no, tuleekö? Ja kyllä mä varmaan, musta tuntii, että mulla on ehkä pakko siitä, mulla on nyt niin hirveä FOMO, että mm. mulla on ehkä pakko jostain käydä hakeessa. Joo. Voisiko sen ottaa semmoiseksi niinku alueelliseksi syyhyksi, että et, laittaa jonkun lasin, missä on sitä syyhypunkkia, ja sit laittaa sen niinku käteen, että se on kontrolloidulla alueella. <kätä> että sitten se niinku hän se, mutta vaan vaikka käsivarresta. Joo, joo, sitten yhdeksän syyhyrokotetta pitää ottaa. <kätä> joo, okei, okay, haluatko sä ja puhua sit... näistä rokotteista? <kätä> <kätä> joo, ja tulee syyhyn kieltäjät, jotka on ihan silleen, että ei, pikku kutinaa vaan. Niin, se kuuluu asiaan. Se on sama kuin käyttäis villapaitaa. se. Kutiahan se. Niin. Come on. Meitä se... on kut, ihmiskuntaan kutissu aina. Nyt yhtäkkiä niin jengi valittaa siitä. Joo, tää big, big kutina haluaa tämmöstä <laughs> conspiracyä levittää täällä. Et mä oon toisia ajattelija. Mä, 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 mä oon raapinut itteni ihan verille, mutta mä en usko, tähän syltyy. Nopea tämmönen äh, Loren jatkamisjuttu. Oh, eli yes. siis no Tumen niin. ja kilpailu- ja kuluttajaviraston Lore jatkuu. Tiivistelmä jollekin, joka hyppää vasta nyt meidän tuhatta junaan. Mä sain semmoisen oikeastaan siis kuluttajavirastoslaidassa aika hyvin dm oh, erittäin niin, virallisella, homma, joo, joo. erittäin virallisella kielenkäytöllä, että hei, olemme tehneet tämmöistä tutkimusta eri vaikuttajien äh, niin kuin someista, että kuinka he merkitsevät kaupallisia yhteistyötä. Nimittäin se on oikeasti aika valvottua, että mitenkä pitää merkata, jos on vaikka mennyt jonnekin PR-tapahtumaan mm, tai tekee joo. kaupallisen yhteistyön. Sieltä tuli siis viestiä, että, että hei, tässä on tämmöisiä yleisiä ohjeistuksia. Me katsottiin vähän sun somei tältä aikaväliltä. Et aika hyvin oot kyllä oikeastaan merkannut kaiken. Et siellä no niin. oli ehkä muutama semmoinen juttu, mitä ei ollut merkattu, mutta mä vaan jotenkin... Ehkä mä olin, otin siitä vähän itteeni Joo, no silleen, huomasin. Et, niin, no mäkin huomasin. Koska mä en oikeasti siis ikinä voi olla töissä kenellekään, koska mä en siedä sitä, jos joku kommentoi mun duunia. Että mm. silleen, niin kuin mä sanoin, älä opeta isää Sussimaan. Niin. Tämä on mun eka rodeo, joka päivä mä herään aamulla, mä katsoin peilistä, mä toivon se äijä. Eli siis miten tämä nyt Lore meni? Eka lähettää, että hei, täältä virallinen virasto lähettää sinulle viestiä, että terve, nyt tarkastellaan kuule isolla kädellä, että miten äijä menee. Mm -hmm. Ö, nyt katsotaan, sit saat silleen, no perkele, menkää helvettiin täältä, kyllä mä tiedän mitä mä teen. Ja sit loppujen lopuksi niin. laittaa, että no niin, hyvin sä oot tehnyt asiat, tää oli vaan tämmöinen kiitos validaatiosta. <laughs> Joo, <laughs> jo, ja siis ehkä siinä oli eniten se, että kun ne kyseli mut hirveästi, että onhan tämä IG-tili, tume, sinun Joo. Osakeyhtiösi alla. Teetkö vaikuttajahommia koko Ja mä olin silleen, että no, sillä mitään väliä? Että sille, kertokaa vaan, että mikä mun tilissä on vikana ja kaikki hyvin. Että totta kai mä otan palautteen <härä> Joo, vastaan. Mutta syynä oli siis se, että mä menin katsomaan nyt näitä vaikuttajille tehtyjä sääntöjä sosiaalisen jo. median merkinnöistä. Jo. Niin siellä oli semmoinen juttu, pieni porsaan reikä. On olemassa siis ammattimaisia vaikuttajia ja harrastaja vaikuttajia. Ammattimainen vaikuttaja, <hämm> niin kuin minä. Mm -hmm. Eli mä teen tätä päivä päivätyökseni tavallaan. Tämä on mun pää toimeen, pää, toimeen tulo lähde. Tämä on muuten iso päätoimeen tulo lähde. No just näin, naurattaahan se. Mutta sitten on näitä harrastajavaikuttajia, joille sisällön tuottaminen sosiaalisen mediaan on harrastustoimintaa eikä elinkeino. Ja nyt tulee hyvä kohta. Aha. Tällöin vaikuttajan toimintaa ei arvioida kuluttajan nojalla, eikä kuluttaja mies ole toimivaltainen. Joten... Okay. Nyt kaikki kollegat ja kaikki siellä, jos ette halua ongelmia, niin sanokaa vaan, että hei, tämä on vaan mun harrastus. Tästä tulee rahaa, mutta mä vaan tätä harrastelen tässä. Mä oon oikeastaan itsekin siis päätoiminen opiskelija. Totta. Eli siis tämä on jotenkin uskomatonta, että on tämmöisiä lainsäädäntöjä. Musta tuntuu, että sitten sen takia vaikkapa tyypit, jotka tekee musiikkia päätoimisesti, Joo. ei koe tietenkään olemassa ehkä vaikuttajia, niin nehän merkkaa ihan miten sattuu. Mutta toi on muuten jännä, että se selkeästi homma ei ole niin tärkeä asia, koska jos jotkut, sille, jotkut voi laittaa, joillekin ei tarvi ja joidenkin on ihan tosi pakko, niin selkeästi ei maailmaa kaada jos joku että Jukka unohtaa sitten kirjoittaa sinne kaupallinen yhteistyö. Joo. Ja tästä voidaan oppia se, että tosiaan homma ei ole niin vakava. Nimittäin, jos joku lääkäri menisi mm. leikkaukseen ja ei pesisi käsiään, niin kyllä jengi on silleen, että hei, kyllä sun pitää aina pestä kädet. Ei, ei, kun tää on mun vähän enemmän harrastustoiminta. Mä oon pää, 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 iso pää toimisesti futisvalmentaja. <coughs> niin. niin, tota, niin sitten, että kyllä kaikki lääkäreiden pitää pestä kädet, mutta nähtävästi kaikkien kaupallisten yhteistyöiden tekijöiden ei tarvii. Ei tietenkään, siis on, on toi kyllä niinku mielenkiintoista, että, että, on tosi tiukkoja sääntöjä, mutta mä itse ehkä sen takia ärsyin, koska musta tuntuu, että, et on nämä säännöt, mutta silleen kaikki ei niitä noudata. Niin, niin. Et, et tehdään sääntöjä, mutta jos kaikki noudattaa, tiedät, se ei ole reilu joko on sille, että en mä ollut edes mukana tässä. Eli sä oot vähän sellainen tyyppi, että jos sä nielet niin kaikkien pitää niellä. Minä maksan ö, omasta pussista 100 euroa, jotta naapuri ei saa 50. Näinpä. Mutta joo, tiivistettynä siis, että kannattaa tämmöistä ilmeitä tarkkailla. Ja siis on tämä mainonnan eettinen neuvosto, johon voi mennä ihan suoraan Ongelma on se, että sun pitää tehdä se omalla nimellä, niin saattaa tulla ajokoidat perää. Jos mä menen nyt jollekin Kelliotille sanomaan, että hei, toi sun batteriyhteistyö on muuten väärin merkattu. Nimittäin siinä luki alussa, että hei, uutta juomaa kaupassa. Ja kaikkihan nyt tietää, Aivan. että se on niinku yhteistyö. Siinä on juman kautta Aisekin nimisiä tölkissä, Mutta se kaupallinen yhteistyö batteri Energy drinkin kanssa oli vasta sen tekstin jälkeen siellä pohjalla. Mm. Jolloinka ihminen katsoo sen kuvan silleen, aah, onpa kiva kuva. Ja sitten se vasta laittaa ne, A, tämä on mainos silmälasit päähän. Että me eletään broidi yhteiskunnassa ja kaikki on vaan sovittuja asioita. Tästä on muuten hauska, koska meidän seuraava aihe on Aisakeliot. Joo! No home! Home! I Dream I A Little Dream. Täällä on tämmönen ajankohtainen aihe, että jossain podcastissa käytiin tämmönen läpi, että Aisakeliot tahkos rahaa, mutta itse sai vaan 50 euroa kuukaudessa. Eli Sen mm. vanhemmat on siis jemmannut sen masse, kun se on itse tahkonut tällä, mikä oli se New Way Home vai No Way Home. No varmaan jällä. ihan musiikkiuralla. Musiikkiuralla <tuhun> tota, <taakos rahaa tuhun> Oli kansainvälinen popstara, mutta sitten se itse sai kuukausirahaa vain 50. Voi ei. Niin, mut onhan toi, onhan toi aika jotenkin outoa. että jos maisi ollut niin Aisa Keljoti, hyväkin kaveri silloin, mm. Kun se oli 16, niin mä olisin se baari. <tuhun> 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 tota, <tuhun> <tuhun> Kelaa sen <tuhun> kavereita. Että et sun kaveri on Isaac Elliot, mutta sun pitää lainaa sille rahaa, että saa euronjuustat. Niin, mutta ehkä tässä on semmoinen, niin että nyt on, nyt on niin kuin pitkäaikainen sijoitus, että mä nyt investoin tähän Isaaciin tässä vaiheessa, koska sitten kun hän täyttää 18, mm. niin sitten on osakkeet nousussa, sitten on mun vuoro safkaa. Totta. Koska näin ystäviä tehdään rahaan kautta. <laughs> Tämä on muuten hyvä asia meidän päivän pihviin tuhannes aiheeseen. Oho. Nimittäin, koska viime kerralla me puhuttiin yhteiskunnan asioista, mm. niin tänään me puhutaan meidän omista asioista. Yes, vihdoin. Täällä Isaac Eliotis tuli mieleen. Onko se Isaac vai Isaac? Toi on kyllä paha. Ihan sama. Niin, tää kaikki vaan sovittuu. Totta, sovitaan, että se on Rauno. <laughs> niin, tota, <laughs> Isaac Elliot siis sai 50 kuussa nuorena, vaikka se tahkos massi ulkomailta asti. Niin miten sun niin kuin, taloudellinen tilanne, kun sä olit tein, niin sähän aloitit jo 14-vuotiaana tekee YouTubea. Niin miten niin. se, oliko sulla siitä rahaa? Ei, en mä siitä silleen, no eihän mä nyt silloin kelannut, että nyt ruvetaan tekemään että Mä en ollut vielä niin hirveä ihminen. Mm. Sä teit ihan sydämestä sitä. Jep, todellakin. Mm. Mitä kyllä mun rahatilla? Mulla oli ehkä enemmän sille, että mulla ei ollut mitään, että nyt lauantaina on karkkipäivä ja nyt kerran kuukaudessa saat 50 ynnä muuta. Että mm. Mä vaan varastin. <laughs> kyllä se oli silleen, että hei, että porukat, hei, mä voisin mennä leffaan, että saaks mä niin kuin, rahaa siihen leffalippuun. No aina nyt 20 kamaa, kyllä se nyt miten mm. leffoihin mennään. vähän aina vähän tiedät sä ferskottia siitä. Tota, mähän siis itse kävin töissä jo 12-13 vuotiaana. Okei, okay, Suomen kansallisoopperassa. Uh -huh. Kyllä Mitä sä teit se? lauloin bassoja. No ei totta, mä olin siis avustajana. Kävin siis lavalla tyyli vilkuttamassa, kun tarvittiin lapsen näköisiä ihmisiä sinne lavalle. No niin. Ja tota mä siis kävin siellä lavalla ja mä sain sitten ihan hyvät rahat. Mä sain sitten niin parista esityksestä, missä mä olin niin pari tonnia. Oho. Ja se oli siis iso massi 13-vuotiaalle no No joo, tollahan saa siis vaikka mitä. Joo. <tosik> <tosik> mä, olisin, mä olisin niin halunnut ostaa sille Aragorn miekan niin. Tota, fantasiapelikaupasta, mutta siinä kävi niin, että äiti... Otti ne rahat ja me lähdettiin koko perheen kanssa Lontooseen niillä rahoilla. Niin, niin, Eli mä maksoin meidän Lontoon matkan, kun mä olin 13. Ja siis sä et, etkö sä niinku ymmärtänyt sitä siinä vaiheessa, että totta, että tää... Että äiti ei taida omasta pussista maksaa näitä. Se ei ollut vielä sitä rahan käsitystä. Ei, niin ne, ne, kävi ihan mun tilillä, siis ne rahat kyllä. Ja sitä äiti oli silleen, että hei, pystyisitkö lainaa? <laughs> ja sitten mä, joo, mä lainasin äitille, kun mä olin 13-vuotias, niin tää mun joku tonni 500 vai näin. Niin me mentiin sillä Lontooseen. Mutta siinä kävi silleen hyvin. Okei. Okay. Että mä olin sitten koko mun loppu niin kun nuoruuden, äiti oli mulle velkaa rahaa. Aa. Ja mä pystyin aina olla että hei äiti, se muuten maksaa 20 sun velkoja? Niin tota, mä menin sinne leffa. Niin hänellä ei ollut mitään muut vaihtoehtoa, kuin vaan suostuu, että sä kenen leipää syöt. Joo, ja mun se äiti... laulu ja laulat. Kyllä, kyllä. Ja äiti ei ole mikään Excel-velho, niin se oli aivan pihalla siitä, että paljon se oli maksanut niin, niitä niin. takas. Niin mä olin itse vastuussa siitä, että mä laskin ne. No laskitko? En, mä, mä olin ihan fiiliksen mukaan. Niin mä en tiedä paljon sitten loppujen lopuksi äiti maksoi mulle korkojen kanssa näitä takas. Mutta aika hyvin mä siis söin. 13 16 vuotiaana kun mä olin kokea äiti äiti, pystyykö antaa muuten 30 velkoja? Wow, uskomatonta. niillä sai kuule 13-vuotiaan karkki ja 14-vuotiaan kultalonkeroa. kyllä mä elin ihan hyvin näin rahoilla. Joo, eikö noi räppärithän laulaa siitä, jos niillä on hirveä, niinku, varmaan kuin oidipuskompleksi, että pakko aina sanoa, että mä ostan mun äidille kämpä ennen kuin mä ostan itselleni kellon, niin sä teit vähän sit toisinpäin, että mä riistän mun äidiltä rahat. Jo. Ja se ei sit saa mitään. Ja. Et mitäs meni lainaamaan mun pikku teatterimasseista rahaa Lontoon reissua Nyt on mun vuoro niin, kyllä, kyllä. Mutta on se aika iso flex myöskin, että mun muassa se mentiin Lontooseen. Nykyään näin. Tai siis jo silloin noin. Kyllä. <laughs> Naurattaahan se. Mulla oli se perinteinen, että kaikki lapsilla on varmaan tää. Tää on niinku Keinaan event. Jo. Vai Tai Canon event. Ihan sama, nyt se on Keinaan. Mä haluun koiran. Tai Aha, aina, aina, piti haluta joku elukka sinne jo. pyörimään ja kakkimaan lattialle et halus koiran ynnä muuta, mutta sit mä oon niinku, ei, mihin tää liittyy, ei mulle ole koira tiiä. nykyään. Mutta meillä oli koira. Okay. Joo, meillä oli koira. Meillä oli tota ensimmäinen koira, mikä meillä oli molli. No ja Iska iskä sen se sen taskus. Aika pieni koira. Se, se oli koiran pentu silloin. Noniin. Kyllä se jollain dösällä tuli tyyli Pietarista ja taskussa meni, ei kukaan kysely. Iskä oli sen näköinen kaveri silloin, että se yleensä joutui johonkin ruumiin tarkastukseen, okay. mutta ei silloin, niin molli tuli meille. molli, ja molli karkas joku päivä vähän tota, nussureissuille naapuriin Oho. ja tuli raskaana sitten takas. Kuulemma ei pystynyt kävele päivään, kun joku kanahäki läpi oli nusastu. Oh, <laughs> niin tota, <itä? laughs> <kananhäkki> aina? <hys> Joo. Ö, ja sitten meillä syntyi yhdeksän pentua. Oho. Kyllä, kyllä. Ja me säilytettiin yksi ö, duuri. Ja sitten meillä oli molli ja duuri. Aa, ah, niin, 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 Molli ja Duuri. Mun tuli siis mieleen Mali, sä? Ah, niin kuin Mämmi. Meillä oli eka koira, Esso, sit Piri. tota. Kun nämä koirat oli menetty, niin tuli kolmas koira, Momo. Okei Kyllä, momokin tuli Venäjältä, äiti osti sen pahvilaatikolta viidelle euroa. Okei Kyllä, kyllä ja tuota, sitten... oliko, oliko nämä koirat kaikki sirutettu ja muuta rokotettu? Öö, Tämä momo oli sitten sirutettu ja rokotettu, Okei. koska eihän silloin niinku, kun mä olin nuori ollut mitään tämmöisiä hömpötyksiä kuin niinku, koiran rekisterit tai sirut Mutta momo oli sirutettu ja rekisteröity, mutta momo sitten jäi alle ja kuoli Okei. Eihän se naurata se. Ei se kyllä nyt naurata. Aika, aika kiva story, mutta hirveä darkiksi meni, mutta nauratta, ei siis naurata yhtään. Kyllä, kyllä. Onko sulla ollut, siis sulle ei ikinä ole koiraa? Joo, mulle sanottiin näin, että siis, mulla on siis isosisko ja isoveli, niin ennen kuin mä synnyin, niin kuulemma meillä oli kilpikonna. Ja niinku Mut sit sä syötit sille burgeria ja se <laughs> menetty. Kuulemma <laughs> teillä oli. Tume kilpikonat elää kuin sata vuotta. Kyllä no, olla teillä vielä. Ja, ja, mä edis, ja sit sen takia se niinku annettiin pois, kun mä synnyin, ettei se poika tule allergiseksi. Tai jotain tämmöisiä tekosyitä, mutta varmaan siinä oli vaan se, että sitten tajuttiin, että ei tämä kilpikonna ole mikään koira. Että ei tämä kakkaa lattialle ja revi näitä sohvatyynyjä. Niin. Et ei tässä ole mitään viihdettä meille. Ja niin. sen takia eläimi hankitaan, että ne on viihdettä ihmiselle, eikö niin? Totta kai, toi, toi on hyvä, siis mä aloin tuossa miettimään, että onks kellään ikinä ollut kilpikonnaa, joka on niinku kuollut vanhuuteen. Niin toi on hullu juttu silleen, toi, toi kulkeutuu niinku, vähän niin kuin semmoinen, mikä se on siellä? Aih, toiseltä, niinku sukupu, puoli se... Ai toiset, niin sukupuolitaudit. Niin ja mä sitä lusikkaa mietin, se miltä tehdään nyt lusikkatestejä aina, kun sukuun syntyy uusi lapsi. Niin joku kummilusikka. Nii, kummilusikka. On ku niin kummilusikka. Tässä on kummikilpikonna. Niin, että et, et tämä nyt siirtyy sitten sulle, että tässä sulle tällainen taakka. Koska kaikillahan meillä on siis lapsuudesta joku tällainen niin kuin kuolleen lemmikin trauma. <Austria> yleensä se on niin gerbiili tai marsu. Toi on niin perus, siis musta tuntuu, että noiden tollasten, Hamstereiden ja hiirien pointti on vaan se, että ne vaan sitten kuolee. Joo, joo, meillähän oli siis, mun pikkuvelillä oli kerbiilit nimeltä Obi-Wan ja Anakin. Noniin. Mut sit ne annettiin pois, kun mun pikkuvelit ei enää rakastanut niitä. Kamalaa. Mut ne kuulemma oikeasti annettiin johonkin tämmöiselle tosi kivalle maatilalle. Mm. Et iskä ei vetänyt niitä vessanpöntöstä. Ei kun oikeesti ihan. <laughs> mä, mä oon yrittänyt kysyä iskältä silleen, että jaksoitteko te Etinille uutta kotiin vai heitittekö kirkeen? Mä en pystyis tommosen noinkaan pienen eluka elämää mm. lopettamaan en silleen, niinku oikeasti. tarkoituksella. en mäkään oikeesti. Herran jumala. Hyvä, että sun isä hoiti Hyvä. Tämä on muuten hauskaa, kun meillä ei ole nyt mitään suurta niin kuin aihetta, niin kuin yhteiskunta ja sota, niin me voidaan jäppäillä ihan mitä sylki suuhun. miten me tätä on aikaisemmin tajuttu. Tästä joko tulee meidän kuunnellujakso tai sitten vähiten jakso. No mutta sehän meitä naurattaa. Tämän jakson teemanahan on siis, että nyt tutustutaan. Ja. Että minkälaisia minä ja sinä ollaan niinku yksilöinä ilman tuhannesta. Toi on kyllä vaikea. Tämä on aika tämmöinen kollektiivi juttu, että tämä ei ole olemassa mun ja sun elämä, on vaan meidän elämä. Niin, Milloin mä saan avaimet sun kämppää? Et tu saamaan. Sä voit saada avaimet mun kiesiin, missä lukee Tumetour ja siinä on mun naama. Ja sen auton sisällä veipataan, röökataan, käytetään nuuskaa ja mitäs muuta vielä. En mä tiedä. Minkälainen sun luki oli? No semmonen septum pottatukka käydään uffissa, eli siis kalliolukio. lukio. Niin se kävit kallion lukion, tämähän mä tiesin. Niin, miksi sä et kysyit? No ihan vaan, että mä kuulijatkin tietää. Totta, aika Minkälaista hyvä. oli kallion lukio? Mä oon kuullut, että se on aika tota, että siellä on kova kilpailu. Siellä on paljon tämmösiä niin kuin vaikka taiteilijaperheiden niin kuin Joo. Ja, ja mä mä rupean niin, siis, niin, niin, flexaa, niin. mutta okay, mä en ollut, mutta tavallaan välisesti oon ollut, koska mun ä, sisko ja velihän molemmat kävi myös kallio lukioon. Sen takia oli aika simppeli mullekin mennä sitten heidän jalanjäljissään sinne, mutta siis sisko oli samaa vuosikurssia ä, Olavi Uusivirran kanssa. Okei, okay, eli sä oot vähän niin kuin Olavi Uusivirran pikkuveli. Mutta joo, on lukio, ei se nyt silleen ollut mun mielestä mitenkään kilpailullinen, mä en tiedä miten se nykyään menee, kun siis nykyään peruskouluunkin jengi menee valmennuskursseille, että pääsee hyvään lukioon. Hmm kun se on niin kovaa kilpailua. Oikeesti? Jotain tollasta, että silleen nyt treenaamaan Ennettä. sitä yläaste matikkaa ja sellaista, että pääset hyvään lukioon, Joo. niin se, se, että miten sinne lukioon pääsee, on muuttunut siitä, kun mä hain. Et se oli silleen, että kymmenen pistettä saat siitä sun keskiarvosta, mm -hmm. eli kymppi on kymppi ja näin poispäin, sitten toinen kymmenen pistettä tulee sun harrastuneisuudesta, Aivan. Että mitä kaikki oot harrastanut, ja sit siitä tulee sit sen mukaan pisteitä niin mä sain vissiin aika lailla, mä sain täydet pisteet, pisteet mun harrastuneisuudesta. No kai nyt kun sä olit siis Suomen ensimmäisiä YouTubettajia, niin sieltä varmaan pisteitä ropisi. Sillä on raidattu, siis sillä on raidattu lukioon joo. ja sillä on raidattu yliopistoon. Et kyllä se kannatti laittaa kamera päälle 2012. Kannatti olla niinku oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Se on kyllä just näin. En mä nyt enää, jos mä nyt aloittaisin, niin huhu, Mä jo hasbi ennen kuin Kaikki mä olisin. kuka tää iso pää on? No just näin. Tumee. Mut jo, Kallio, lukio, on ihan koulu, sille. Mm. Sain paljon frendejä, joiden kanssa on hengailu. monet he Hakin sitten teakkiin muutaman kerran, just jossain vaiheessa, että pitäisiköhän mun mennä nytkin oikeaan kouluun. Ja aika moni heistä nyt sitten opiskelee ihan oikeeseen ammattiin ja mä oon tosi iloinen siitä. E, niin kuin joka ihan tuottaa osakkeen omistajalle arvoa. Ei, siis mä tiedän ehkä kolme tyyppiä mun, kun mä olin lukiossa, niin niiltä ajoilta, jotka on siis hakenut vaikka kauppikseen. Ja siis sehän on semmoinen punainen vaate. Mm. Et mä oon nyt muutaman kerran käynyt vierailemassa Kallion lukion jollain mediakurssilla. Niin kyllä ne nyt aika lailla kasvothan siinä valahtaa, kun tume kävelee sisään ja sanoo, että mä Aallon Joo, ne on silleen, Ew! eww, mutta nii. Mä tota, mäkin hain siis kalliolukioon. Niin hait. Joo. Tota, Miten se meni? <laughs> mä hain kalliolukioon, se oli mun ykkösvaihtoehto tässä lukiohaussa. Ja siinä mä, mä keräsin mun harrastuksia, niin kuin lapsuuden teatteriharrastukset ja kaiken maailman megatsonet sinne kirjoitin. Mm. <laughs> ja sit siinä piti siis olla tällainen, että kahdelta aikuiselta allekirjoitus mm. ja vaan toinen sai olla sun oma vanhempi. Okei. Okay. Joo, ja mä otin sitten äidiltä allekirjoituksen, vein ne paperit mun opolle, ja kun opoli viemässä niitä papereita kallion lukioon silloin, mm. En mä en nyt jostain syystä itse. Ja mä sanoin sille opolle, että hei, allekirjoita tämä. Mm. tähän tarvitaan toisen, vanhe, tai siis toisen aikuisen allekirjoitus, sitten mun opolle, vaan joo, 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 mä hoidan, mä hoidan, mä hoidan. Ja sitten sieltä tallion lukioista ei ikin kuulunut, Mä en edes tiedä, pääsisinkö minne varasille tai mitään. Joo. Ja mä oikeasti syytän sitä opoa siitä, että se ei sale olemaan allekirjoittamista. Mulla ei ole mitään varmuutta siitä, mutta tämä on tämä mun story, että miksi mm. mä en päässyt Kallion lukioon. Mutta mun mielestä mä oon tosi tyytyväinen, että mä pääsin sitten Helsingin yhtenäiskouluun, joka oli Helsingin pieni lukio. Oho, flex. Ja se oli tosi al alhainen keskiarvoraja. Nice. Tota, niin mä pääsin sinne sekoilemaan, enkä Kallion. Koska mitä mä oon kuullut siitä Kalliosta, että teillä on joka aamu aamun siellä, että me ollaan parhaita, me. Ollaan parhaita. Joo. Meidän pierut haisee parhaimmilta. Uh, uh, uh. Mä en tiedä, mikä meno siellä on nykyään. Ja siis okei, okay, äsken mä nyt taisin ehkä, anteeksi kaikki taidealan ihmiset, mä rakastan teitä. Mulla on paljon taidealan ihmisiä lähipiirissä, että tää nyt toivottavasti meni läpi ihan läppänä, koska teatkiinkin on tosi kyllä. vaikea päästä. Ja siis paljon tuttuja vaikka Aallon Arts puolella. Mm. Että anteeksi, mä en halua suututtaa ketään, koska... Se on siistiä, mitä ne tekee. Mä en osaa näytellä yhtään. Se ei ole mikään semmoinen, että meenpä tästä nyt vaan lavalle. Ei niin, mä siis itse hain teatterikorkeakoulu neljä kertaa. Niin, no pääsitkö? Pääsin. Mutta sitten mä mietin, että tämä ei ole ehkä niin hyvä mun podcast-uralle. En helvetissä päässyt. Neljä kertaa hain. mulla kävi siis silleen, että ekan kerran mä menin sinne. Mulla oli niinku, en ollut tehnyt tehtäviä kunnolla tai mitään, niin en päässyt mihinkään jatkoon. Tokan kerran mä hain sinne, taisin päästä... Ilta, ei ku. No joo, kolmannella kerralla kävi niin, että mä pääsin sinne iltapäivään, joo. jonne on karsittu jo niin kuin reippaasti yli puolet joo. Ja mulla oli siis semmoinen juttu, että mä en ikinä niin kuin jotenkin tehnyt sitä tosissaan sitä hakua niin. Niinpä mä en ollut tehnyt niitä tehtäviä kunnolla no. En ollut opiskellut monologia kunnolla ja se oli semmoinen vapaavalintainen tehtävä, niin mä en ollut sitäkään niin. Siis niin kuin miettinyt Niinpä mä menin, siinä oli pari tuntia taukoa johonkin puistoon vaan silleen, että okei, okay, mitä? helvettiä mä teen nyt siellä tuota raadi edessä. Niin. Ja sitten mä menen sinne ja vedän joku tosi nokkelalla twistillä jonkun semmoisen niin monologin, että mitä tässä pitäisi tehdä. Haluatteko te, että mä heitän teille kärrynpyörän? No mä heitän mm. teille kärrynpyörän, niin. saatana. Ja siinä ei mitään, ne naureskeli siinä ja sitten kun tämä virallinen osuus oli ohi, niin raadista sanottiin, että okei, no niin, nyt kaikki muut saa poistua, paitsi Mulberry jää tänne näin. Oh. Ja mä olin silleen, oh, oh yeah, let's fucking go, mä rakastan huomioon, jutellaan Ja tuota, <laughs> sitten se Raadin pääjehua, taisi olla Tuomas Rintapattila siinä Sanoi mulle, että no niin Molberi, me ollaan ihan kiinnostuneita susta, mutta sä tota, saat aika nokkela Ja me mietään, että sä saat ehkä vähän liiankin nokkela uh -huh. Ja sitten mä oon silleen, että todellakin vittu ja sitten mä mietin, että, että se on mun vahvuus, se nokkeluus ja sit, ei tykännyt siitä en ei tykännyt siinä, ne, se oli silleen, että hei voitko vetää vielä jonkun monologin ilman mitään roolia Sit mä vedin aika paskasti jonkun monologin, eikä tullut kutsua kolmanteen vaiheeseen mm. Ja silloin mä mietin, että, että ei tää, ei tää varmaan mun juttu Ja neljännen kerran kun mä hain sinne, mä laitoin paperit, mä treenasin niitä joitain tehtäviä niin en mennyt edes pääsykokeisiin, mietin, että ei, en jaksa enää. Mä, mm. mä oon mieluummin media-alalla. Joo, mutta toi on, toi on rankkaa tommoset, niin kuin, toi Näty ja Teakin. No Nätykin niin mä hain, totta joo. Ne on, ne on raffi setti. ja kyllä mulla on siis frendejä just päässytkin Nätylleen ja Teakiin, että mm. big Shout out sinne, sinne päin. Mutta miten mä nyt veisin tämän keskustelun takaisin, siihen, että mä olin Kallion lukiossa, niin no, 2014, näytä. eka päivä kun mä astun sinne kouluun, niin sieltä tulee siis, moi, je, pyytää mua vanhojen tanssipariksi ja mä luulin, että nytkö se alkaa. Tässä on mun glow up era, että niinku, tytöt ovat kiinnostuneita minusta. Oliko sulla vielä se rota häntä? No ei sentään, ei. mutta niitähän kiinnosti vaan siis se, että kun siellä oli paljon mm. vähemmän poikia, niin jostain hän piti saada tämmönen stereotyyppinen tanssipari, heteronormatiivinen tanssipari. Aivan. Kyllä, kyllä, niin mä tanssin, ei sitten, tanssin sitten vanhat silleen kahtena vuotena peräkkäin. Mm. Ja siis se ehkä iso juttu, mitä mä huomasin, on se, että kun mä menin sinne semmoisissa väri punaisissa farkuissa. Mulla Joo. oli niin kuin väriä ja iloa elämässä. Niin aika nopea sitten tajus, että okei, kukaan mun ympärillä ei pukeudu näin, niin aika nopeasti mentiin niihin kuin niinku tumman puhuviin vaatteisiin ja semmoiseen goottimeininkiin. Miksi mm. mä roustaa nyt niin. lukio? Ne, ne, teki musta siis penkkarilakanankin. Totta, meidän pitäisi niinku rakastaa niitä. Mä rakastan Kallion lukiolaisia, niillä on aina hassuja ideoita. Ja siellä on kiva meininki, siellä on se röökikallio, mihin mennään välkällä Ooi. röökille. Ja mm. Siellä ollaan vähän tälle breaking boundaries. Mutta Kallion lukio oli kyllä en, vaikea verrata, kun en käynyt mitään muita lukioita. Et en hakenut sitten enää lukion jälkeen toiseen lukioon. Se pitäisi olla kyllä mahdollista mun mm. mielestä. Mutta meillä oli siis just, joka perjantai oli jousto, missä oli vaikka musabrokkiksi, kun meillä oli semmosia kursseja, että sai mennä niin tekemään tämmöisen keikan. Mm. Tai sitten oli näytelmiä ynnä muuta. Mä kävin jossain tommosessa teatteribrockiksissa, siis no... Se oli sellainen, mutta onneksi siitä... Mä haluaisin nähdä, kun sä näyttelet. Se oli ei hauskaa. saa. No mä käyn katsoa toi veljeni vartija tai Ai teit meistä kauniille, niin kyllähän se niin näkyy, että Kallion lukio on käyty. On. Mutta mä kävin just mediakursseja, teatterikursseja, musakursseja. Ihan kuin taisi kaupallinen yhteistyö Kallion lukion kanssa. Käviks mä sun yl... Mä en ollut sun ylppäreissä. Mulla oli jotkut toiset. Vitsi, mä olisin halunnut kivat ylppärit silleen, että joo me mennään Viroon, haetaan ihan sikana halpaa alekogia ja me varataan kun joku tila, ja sinne tulee 200 ihmistä, mutta sitten ne olikin vaan meillä. Ja. Oliko semmoista vanhempien kakkukahvit? Joo, vähän tai sukulaisia, joku kummi, jota mä en ole ikinä nähnyt, tuli Joo. heittää mulle lahja. Mä olin Mu silleen, että kiva kun olit mun elämässä, bro. Nais, mun <laughs> siis äiti oli silleen, nyt järjestetään vielä viimeiset juhlat, kun mä semmoisessa omakotitalossa, mm. niin semmoiset kunnon isot pihajuhlat viimeisen kerran, niin me painettiin kuule lihapullaa tiskiin siellä näin. Sinne tuli kaiken maailman äidin kavereitakin, niin, joilla mä niin, oon ikinä niin. tu tu tutustunutkaan. Mutta oli kivaa näin, ja mun mielestä hauskin mun oli se, että siellä oli siis romanikerjäläisbändi. Okei. Okay. Joo. Venaa, missä? Eikö Kimmossa ollut tommonen kanssa? Oletko kattonut katsonut En, en tiedä, ehkä ne on pöllinyt mun jutun, mutta siis siinä oikeasti on. kävi siis niin, että mun isä oli luvannut hoitaa ohjelman sinne. No niin. Ja tota, äh, jossain vaiheessa, mä olin, no niin, nythän käy oikein ohjelman. Ja se menee äh, menee puoleksi pois. Sitten se tulee takas, tyhjin käsi, ja on silleen, että on, kello on ajokortti. Ja sitten mm -hmm. yksi peksi on silleen, että no mulla. Pekka Haavisto. <laughs> jo, tota... Vai Tommi Korpela. <laughs> Tommi Korpela oli silleen, no mulla on ajokortti. Aika kivyellä äänellä saadaan. Ja, kyllä, kyllä. Ja, <laughs> sitten ne ä, lähti mun fajaa tää peksi jonnekin, mä en tiedä minne. Sinne tulee, ja auton takapenkissä tulee siis niinku romanikerjäläiset haitareiden kanssa. Tää romanikerjäläisbändi tulee siis meidän takapihalle alkaa soittaa yhtä biisiä. Ja se oli hyvä, mun pari opettaja oli käymässä. Se on silleen, mistä tää tota bändi on? Mm. Sitten mä olin, että en tiedä, pitää kysyä Fajalta. Sitten mä kävin kysyä, että mistä sä Faja niin löysit heidät. Mm -hmm. Niin se oli siis ensin se oli sopinut tämmöisen bandin kanssa, että nähdään Arabian kauppakeskuksella tällä ja tällä. Ja se oli käynyt kattoon, niin ei ne ollut siellä, ei ollut oikein viesti välittynyt. Niin se kävi hakee toisen sit kaupungilta, niin kuin kadulta, mun, mun, mun tota, ylppäreihin. Ja siinä oli siellä vääntämässä. No oli jotain oli oliko se niinku soittamassa jossain niinku Mikon kadulla, sitten se on mennyt sinne, että hei kyllä, tänne kyllä. Jo, ei se, ei se ollut mikään virallinen bändi, minkä voi ostaa juuliin. Tai voi ostaa tietenkin juuliin, mutta Faija kävi hakemaan ne kadulta. No oli setti. Faijas oli kyllä siis ongelmanratkaisukyky. Sillä se, on, se on, se on. Se on aika kova. Hattuhan siinä nousee. Kyllä. Ja Hanuri soi. Ma kuinka vanha sä kun sä muutit omillesi? Mä halusin muuttaa lukios, koska tiiät, sä se ollut niin coolia. Era, Semmo niin, joo. mä, muutan kallioon ja mä kuuntelen, päästäkää minut pois kalliosta biisiin. Ja mä joo. käyn uffis ja mulla on septum ja mä oon sieltä silleen rappio romantiikka. <laughs> Gambiinaa menee. Mut sä halusit muuttaa omille, kun sä olit joku 16, että sä olisit ollut se tyyppi, jolla on niin. aina ne jatkot, aina ne bileet. Niin, että okay, se olisi sitten mennyt. Et, kyllä mä sitten ymmärrän, kun mutsi oli silleen, että ei tarvi vielä muuttaa ja kyllä mä niinku respekt siitä, koska mm. siinä olisi mennyt ihan sikan rahaa. et kyllä se oli ihan kiva safkaa noita niinku porukoiden pöperöitä ja silleen. Etenkin kun tuli Intistä aina lomille, niin siellä oli pizza venaamassa, että naurattihan se. Mä muutin siis tasan 18-vuotiaana just kallio. Helsingin kadu alkoi yläkertaan. Äijä eli sitä elämää, mitä Se oli aika hienoa. Siellä, siellä vedettiin röökiä sisällä oh! ja tiedätkö, sängyssä ja paskalla. Se oli Joo, ihanaa ai aikaa, mutta joi, se kämppähän oli aika hauska siinä, koska siis mä asuin siellä pimeästi, koska se oli mun faijan kaverin tämmöisen kadun miehen kämppä. Okei. Okay. Kyllä, ja siis se kadun mies oli mun faijalle velkaa, rahaa, ja me tehtiin sellainen diili, että mä pystyn asumaan sen kämpässä. Mm. ja se tota, nukkuu sen kumppanin luona vastapäätä ö, ja on ostaa jotain tukia siinä samalla, en tiedä. Mm -hmm. Mutta se oli tosi kiva, mutta sitten aina välillä tämä kadun mies tota, tuli yökylää, <laughs> jos niillä oli riitaa sen, tota, niin kumppanin kanssa. Ja tämä oli oikeasti siis Todella, siis tiedätkö sä, niin vanha puliukko, mm. niin siis saattoi saat soittaa yöllä summerin, no niin joo, mä Sitten mä olin, mm. no niin tervetuloa. Sitten Nukutte sitten lusikassa? Me nukuttiin lusikassa ja äijän kanssa, no ei, se <laughs> tota, se nukkusi lattialla ja mä nukuisin sängyllä. Aamulla mä heräsin, kun ovi käy, niin alkoholi kato auennut, niin se kävi on hakemaan pullon meille aamuksi. Niin. Ja sit se istuu siinä meidän, tota, meidän yksiössä. Joo, teidän koti. Meidän koti. Sitten mä siinä hengasin sen kanssa, se oli hyvä äijä. Tota... se paljon sulle viisauksia silleen, kuule Johannes. Se, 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 se ei, se, ollut semmoinen niinku viisauden heittäjä. Sitten se oli semmoinen juttu, että sen puhe oli niin epäselvä, että se olisi tarvinnut tekstitykset. Mä olin ainut mun nee. kaverista, joka sai selvää, mitä se puhuu. Nee, ja se oli hauskaa, kun sit mä pyörin kalliossa, saatoin mennä johonkin tenkkaan tai johonkin. Mi. Ja sitten siellä istuu tämä kaveri ja nyt löydät 20 saatana. Ja sit mun kautta, mä olin, kuka toi on? Mä että se on mun vuokra <tä> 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 Mutta se oli tosi hyvä ja me tultiin toimeen tosi hyvin. Oi, kiva. Kyllä, kyllä. Vuosi, vu, niin, vuosi myöhemmin, siis se, mä kävelin aina sen kämpän ohi, kun se oli tosiaan siinä Hesarin alkon kohdalla. Mm. Niin se istui siinä portailla kavereita. Sen kai mä jäin aina juttelemaan ja hengaa, ehkä jakamaan huikat kambiinaa hänen kanssaan. Mutta sitten vuosi myöhemmin mä kävelin siitä, eikä enää istunut kesässä siinä. niin Faja kertoi, että hän oli sitten menehtynyt sydänkohtaukseen. Ja... Vitsit. Mutta se oli, oli hyvä aikaa. Tykkäsin ihan hirveästi asua Kalliossa 18-vuotiaana. Pitäisikö mä mennä tekemään tosta joku tuommoinen pikku leffa? <tri> Mutta joo, toi, toi, oli kyllä siisti. Mä itehän on siis silleen, mä asun mun porukoiden omistamassa kämpässä. että mun broidi asui siinä kämpässä ennen mua, niin sitten kun Broidi muutti mm. omaan kämppään Aivan. sitten, niin mä muutin tohon, että tälleen tää piiri pieni pyörii. Kyllä. Mä muutin siihen itse kun niin Intin jälkeen 2018 ja mä mm. oon nyt asun siinä vieläkin. Että kyllä mm. mä jossain vaiheessa sitten haluaisin ehkä sitten siitä muuttaa, että tässä on kaksi vaihtoehtoa, että joko mä niinku pääsen eroon mun tavaroista, tai sitten mä vaan hommaan isomman kämppään, mihin saa vielä lisää tavaraa. Yeah! Enemmän tavaraa. Lisää tavaraa. Sä tarvitset tavaraa. Lisä, mulla on oikeasti vinttikomero ja kellarikomero Aivaa täynnä kaikenlaista. Sulla on lepakkoja vintillä. Lepakkoja tää vintillä. <laughs> Rakastatko tavaraa? No, en tietenkään rakasta. No onhan se nyt ihan kiva, että on tavaroita, mutta on siellä niin paljon semmoista, niin kuin, vaikka jotain merchia ynnä muuta, mitä on saanut kaikista että Sen on kyllä oppinut, että ei aina tarvitse, vaikka se asia on ilmainen, niin ei tarvitse ottaa välttämättä vastaan. Yes. Et tässä on sullekin, kun kuitenkin nyt vasta pääsemässä mukaan näihin kissaristi- ja SPR-tapahtumiin, niin niitä patukoita voit kyllä ottaa, mutta älä välttämättä ota kymmentä paria aurinkolaseja. Joo. Tosiaan pointtina oli tutustua meihin. En mä niin, tiedä tota... paljon tässä nyt on kukaan tutustunut yhtään kehenkään ja tässä on vaan nyt niinku taidealaa vihattu <laughs> ja, niin. ja, ja arvoa lisälty. Mutta mulla on tässä tämmönen yhdeksän juttu, mä voin kertoa näin ihan sika nopeasti. Ja mä kerron vaan tän otsikon, niin sit, Joo. siitä voi niinku päätellä. Eli mä oon IBS boy. Kaikki, kaikki kuumikset on IBS tyyppejä. Okei, okay, niin, niin eli tämmönen... Herkän masunoire All the hot boys, all the hot girls, they have IBS. Joo, koska alasteella mulla oli ne kaksi pientä rotan häntää, mulla ei ollut takapiiskaa tai sellaista. Se oli kaksi. Mulla oli kaksi rota häntää. sille... yksi, mä siis saan tuplasti kovempi jätkä, mitä jo. mä muistin. Todellakin, että mulla oli semmonen, mulla oli semmonen ärsyttävä syylä tuossa nenä alapuolella. Mä <coughs> olin vähän semmonen haiseva teinipoika. <tos> <tos> ja sitten jotenkin jostain kumman syystä, kun mä en ollut niin kuin ne muut pojat. Mä en tiedä, että sä pelannut futista, jos mä pelasin, niin mut vale valittiin aina vikana siihen niin kuin joukkueeseen, siellä mm -hmm. Mä olin aina puolustaja, eli Siis se jääpä joka vaan potkaisee pallon pois, että joku, joka on harrastanut pienestä pitäen futista, pääsee taas fleksaamaan omilta ainoiltaan. kyllä. Niin mä olin vähän semmoinen altboy. Okei, okay, tiesitkö mitä mä harrastin ala-asteella? Megazone. Megazone. Ihan Megazone. oikeesti, mä harrastin Megazonea. Siis ihan, ki mä kilpailin megatsonekisoissa, mm -hmm. SM-kisoissa on tullut joku mitalli mulle. Tosi kiva, mutta nyt on mun vuoro puhua. Kukaan tota. ei kysynyt sulta yhtään mitään. Ö, tai siis kerro toi kohta. Mä haluan joo. kuulla nimittäin Megazonesta <coughs> todellakin. Mutta joo, että mä jotenkin sitten niinku, mä hengasin muijenkaan. En nice. silleen, tiiäksä, en mulla en mä ollut mikään naisten mies, mutta mä niinku chillailin niiden kanssa, tiiätkö, silleen kavereina ja loukkiin jälkikäteen, kun katsoin sitä, miettii sitä touhua, niin mä halusin vaan, että mä halusin olla yhden tytön kanssa silleen yhdessä, niin sit mä esitin, että mä oon sen paras kaveri, ja se oli okay. niinku ihan hirveetä, mutta joo, mä hengasin Mimmien kanssa, mä pääsin mä jonkun mimmin synttäreille. Wow, tai ihana. minä, minä ja mun kaveriporukkeja niin päästiin mimmien synttäreille. Niin sit siellä Mä en tiedä, tää mun IBS vaan hittas ihan, ihan differentisti, että ehkä vaan rupeaa niinku aina piedettää, kun on tyttöjen seurassa. Mut niinku kurni, engi sanoo, että mun, mun itse mun kurni silloin kun niillä on nälkä, mutta mun kurni syömisen jälkeen. Ja se on Okei, ihan järkyttävää, että sit mä istun siellä synttäreillä silleen, tytöt on vähän vanhempia niinku siinä iässä niinku henkisesti. Niin on, kyllä, et kyllä. oli vähän silleen, no vaan täällä ja pyöritteli silmiin ja noin, mä olin silleen, apua. Ja sitten mun maha kurnii hirveästi ja mä sille, mulla on niin hirveä olo, mutta mä en voi käydä paskalla. Tää ei voi käydä paskalla. Se oli ihan hirveästi karkkia ja kakku. Mä, olin, mä vaan tosi epämiellyttävästi istun siinä ja sit Joo. mä lähdin kotiin sille, että on no ihan hirveä noloa. Mut tää mun IBS siis ihan oikeesti, mä en voi sietää, niinku ylppärit oli mulla ihan kamala kokemus, koska Joo. mun maha alkaa pitää semmoista niinku semmosia korkeat taajuusääniä. Mä oon silleen, mikä vittu sua vaivaa, kun ei tarvii kurnia nytten. Niin se, kun oot jossain ylioppilas salissa ja se on 60 oppilas. No ihan sikan opiskelijoita ja täysin hiljasta. Ja sit kun maha rupeaa kurniin, niin pitää alkaa sille <coughs> jotenkin narisuttaa tai tuoliin silleen, että saa se äänen peitettyä. Mutta tää on niinku se, että mä tekisin ihan mitä vaan. Mä ottaisin vain kymmenen kertaa isomman pää itelleni, jos se vaan olisi niinku mahdollista, jotta mun maha ei enää ikinä kurnis. Tai sitten toinen vaihtoehto, kaikki on vaan sopimuksia, joten sovitaan huomisesta lähtien, että mahan kurniminen on ihan vitu hot. Mä noinkin kuullut, että sun on maha kurnis. No niin, koska mä oon Just näin. Onko sulla näkemyksiä tähän mun mahan kurnimiseen? Ei, ei, ei kuin mä en oikein huomannut. Mun mielestä sä niin, pärjäät sen senkaan ihan hyvin. Mun mielestä sä niin, oot high functional siis oikeasti, no, se on ihan järkyttävää. Mä käyn välillä tuossa meidän Aalo kaupiksen, niinku Aallon yli, Aaltu yliopiston siellä on vasta, kipsariväre, missä mä käyn mm -hmm. safkaamassa. Niin siellä kun saakeli syö sitä vegaani kikherne mössöä. Se mikä on, on, paha. Se on tosi hyvää, mutta siis niin ei no. tommonen niin kikherne ynnä muu setti, Se ei sovi herkkamahaisille. Ei, ei, ei niin kyllä vaan on niin maan pelkäriästi rupeaa röpsöttämään, kun menee luennolle siitä ja on sille, että mä en ikinä syö kipsariväreessä. Mä en oikein sano vassariväre jostain syystä. Oh. Mutta mä en siinä ikinä syö siis, ennen luentoa minä syön vain lihaa. Näin olen päättänyt, koska maha ei kestä kikernettä saatana. Voiko naurattaa se, että oliko sulla yhdeksän asian listaa ja tässä oli ensimmäinen? No okei, okay, tää toinen menee Mä voin... Mä vedän nää nyt, nää loput tulee tosi nopeasti Okei, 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 mutta saaks mä esittää lisäkysymyksiä, jos tulee mieleen? Saat esittää lisäkysymyksiä. Okei, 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 me nyt tämän Tumellista jatkuu. Mä oon tosi jäärä pää äijä. Jäärä iso pää, kyllä. just se. pienenä mä olin silleen, että jos mä en saa mun tahtoa läpi, niin vitsi mä olin. Siis mä kunnon ääripurri. Ja varmasti monella on tuommoisia pieniä känkkäräikäjuttuja juttuja ollut. Mä en ole yllättynyt tästä niinku ollenkaan. Joo. Ja sit mä muistan, että jos mä niinku oikeasti suutuin, niin mä hakkasin mun päätä silleen. Vaikka mä oon niinku lattia silleen, potkin lattia ja hakkaa päätä silleen. Ei, Niin ei ihme, että pää on iso kuin jumppapallo. Ja sitten oikeastaan mä oon, päähän on osunut paljon muutakin, nimittäin kova muovipullo täynnä hiekkaa. tää oli hauska leikki, mitä leikittiin, että hei, heitellään tämmöisiä <laughs> kova muovipulloja, siis ennen kuin siirryttiin näihin pehmeempiin pulloihin, niin heitelläänpä tämmöistä pulloa, mikä on täynnä hiekkaa ilmaan ja mennään siihen alle, että tulee hiekka sade. Ja sitten kun se kolahtaa päähän, niin naurattaahan Joo. se pää aukes. Mä olin just näin uutisissa jotain, että joku tyyppi on kuolemassa aivoveren vuoto. mä olin sille, että nyt on mun vuoro. Tää on mulla aivoveren vuoto, kun mä en oikein ymmärtänyt. Kylläpä sun pää on ottanut damakea. Joo, että et siis sen takia se on, siis sä et, et, et tiedäkään kuinka iso se oli ennen, kun siitä on jouduttu leikkaa palasia Aha, pois. Ah, että se on niinku turvannut tuon koko seksi. <coughs> Joo, joo, sitä on siis, sitä on vuosien mittaan kyllä niin napsuteltu kiinni <coughs> joo, noilla ja pikeillä liimattu. ja joo. sellaista. Isoin personality trait on se, että mun on leikattu kitarisat, nimittäin mulla oli lapsena ihan koko ajan korvatulehduksia, niin Pustos. se on... <S々 Desert> Jääräpä <Suchsri> <Kierra> ja korva tulee just kaksi rota ääntää, tumea, kaveri, tyttökaverin syntärille maahan kurni. No tää on ihanaa jotenkin tutustua <S imagine> sun tälle. Tää on kiva so, jakso. etkä sä välttämättä kuulu itsekään näitä kaikki juttuja. En juttu. Niin, mut on leikattu kitarisat ja silloin mulle sanottiin, mä muistan, että me mennään sinne ennen sitä toimenpidettä varaamaan niinku kuukauden päähän se huone, jossa lääkäri näyttää, että tämmönen on sit se leikkaussali. Siis jostain syystä se leikkaussali oli pinkki, siellä mm. oli pehmo leluja, nalle karhuja. Ja Laitettiinko sun tyttöön leikkoa <laughs> sun ja Joo. sitten siellä on, jostain syystä siinä leikkaussalissa, siinä kuvassa, niinku siellä on äiti ja sen tyypin joku pikkuveli istuu siinä vieressä, kun sitä toista veliä leikataan. Ja mä oon silleen, okei, no tähän näyttää kivalta. Count me in. Mä tuun mukaan tähän, tähän leikkaukseen, mä haluan. Mut sitten totuus iskee päin näköä, kun se on semmonen tosi steriili huone. Siellä on joku seitsemän tyyppiä. Mä vaan huuto itken, että nyt mä kuolen. Ja se on niin, niin miksi miksei lapsi ymmärrä, että sä oot sairaalassa, nämä tyypit on koulut, niin nämä on käynyt koulut nämä ei ole mitään vaikuttaja harrastelia lääkäreitä. <hysi> <Et, hysi> niin, niin. Nämä kyllä hoitaa hommansa. Ja Harrastustoiminta lääkäri, käsi. <hysi> niin, mikä tämä on niin työväen talon <hysi> sairaala kirurgia? täällä vähän harrastellaan. Niin kyllä, kyllä. Keramiikkakurssi, kirurgia, kyllä. <hysi> Niin, ja sit mä olin silleen, että mä en tuu nukata tuohon niinku, ilokaasuun niin, mitenkään, niin, mutta kyllä joo. Nuka, nukuttihan se. Sit seuraava kerran mä herään silleen, että sattuu ihan sikan kurkkuun ja näin, mutta niin. se on mun isoin niinku, osa mun persoonallisuutta ehdottomasti. Mä aloin dokaa lukiossa, kiitos Johannekselle, Ole koska hyvä. mä olin niin sinisilmäinen tyyppi, että mulle sanottiin aina, että hei sun sisko ja velikään, ei ne maistanut röökiä tai polttanut mitään, tai siis juonut kaljaa, ja mm. polttanut omaa pontikkaa ennen kuin ne oli 18, ja mä uskoin tätä ihan täysin, niin mun ekat kännit vedettiin silleen, että kukaan muu ei juonut, mä olin lukion ykkösellä, oli marraskuun, me oltiin Koskelan kallioilla, silleen meillä oli kuin nuotio siellä, ja mä join kolme semmoista greippilonkeroa, ja Joo. oli sille ihan, että Aa, naurattaahan se, että ei ollut mikään semmoinen leffa, ysiluokan päättärit sai meininki. Joo. s e m p Harrastin ihan sikana kaikkea. Mua vietiin futistreeneihin, sählytreeneihin. Hyvä, että se sähly ei jatkunut mitenkään, eikä myöskään se futis. Koska mä muistan, että mä olin mun friendin kanssa samassa futisjoukkueessa, niin silloin kun muut tyypit treenaa ja pelaa futismatsiin, niin me ollaan mun kaverin kanssa ihmettelemässä, että katso tuolla lentää lentokone ja pitäisikö meidän mennä nyt kuselle tuohon maalitolpan viereen. että me vaan niinku pelleiltiin siellä. Okay. että se futis ei näköjään mussa resonoinut. Myös kävi jossain harrastelijateatterissa ynnä muuta, mutta jostain syystä mä olin niin tyhmä lapsena, että mä en tajunnut sitä pidemmän aikavälin hyötyä. Et nyt kannattaa harrastaa, koska aikuisena se voi olla vaikeampaa aloittaa. Et nyt on niinku, sulla on paljon vapaa-aikaa ja niin me puhuttiin näissä jossain jaksossa, että lapsena on hyvä tehdä kaikenlaista, kun on niin paljon aikaa ja niin vähän mä. vastuuta. Mutta mä haluaisin vaan hengaa mun friendien kanssa, koska mun muutkin friendit oli semmoisia luusareita, että ne ei harrastanut mitään. Niin se ärsyttää kyllä, että ei sit hirveän moni harrastus jäänyt sieltä lapsuudesta mulle. Vah. Viimeinen juttu, että mä haluan, että koko ajan maailmassa tapahtuu ja elämässä tapahtuu. Niinku mä haluan nähdä, kun tämä maailma palaa. Että mä rakastan semmoista niinku epäjärjestystä, sellaista niinku sekoitetaan pakkaa, että jotain niinku radikaalia. Joo, totta. Joo. Ei mitenkään niinku terroristiradikaalia, mutta <hä> sekoitetaan pakkaa ja niinku, mun mielestä muutos on ainut asia, mikä on ikuista. No niin. Se on totta, joo. Tiedätkö, saat, kun... semmoinen, semmonen, että jos käydään jotain seesteistä keskustelua jonkun kanssa, niin saatat tulla siihen väliin vaan silleen, no, Mitäs mieltä olette siitä, kun mä en usko ilmastonmuutoksen? <laughs> <laughs> tai siis että sä ikinä noin sano, mutta siis sekoitat pakkaa välillä tuolla se niin kuin pommeilla. Niin kuin mun... Koska siis... sä haluut, että tapahtuu. Sä haluut actioni. Niin. Sä oot siis narsisti. Niin. Totta, ja nyt me se keksittiin. Sitten näin pitkään siinä no, meni. No näin siinä meni. No Ihan hirveen narsisti. Kyllä, Joo. kyllä. Joo. No mut siinäpä oli siis erittäin tiivistettynä pari juttua musta. Mulla on elämässä paljon muutakin, mutta mä en nyt jaksa jäpäin. Mä oon niin täysin. Nyt on Johannes sun vuoro Hei, kiitos puhuu. kun puhuit itsestäsi ja kiitos kun, <laughs> niin, kun tutustuttiin tällä. Ja nyt kun mä oon tutustunut sun tähän vähän paremmin, niin mä en enää halua tehdä tätä. Mä en kirjoittanut mitään tuommoista niin noin helvetin pitkää listaa. Joo, toi oli vähän liian pitkä. Pitäisikö laittaa tuplan nopeudella? No, voidaan keksiä sille jotain no, tuommoista. Mutta mä vähän nopea kysyä feedbackia? Sanoinko mä äsken monta kertaa niin Koska sä sanoit viime jaksossa koko ajan niin kuin. Ja sitä ei huomaa, jos sitä ei ala miettiä. Mä en oikeasti keskittynyt siihen. Olisi pitänyt keskittyä, mutta toivottavasti et sanonut. Mutta mä sanoin kyllä viime jaksossa ihan tosi paljon, niinku, mutta hyvät katsojat ei huomannut, kuulijat ei huomannu sitä. Mutta nyt Johannes, sinun vuoro tätä itsestäsi. No kun mulla ei ole mitään kirjoitettu tuommoista niinku suurta listaa tänne blästääkseen. Mä en tiedä, ehkä mä nyt kerron jonkun niinku faktan itsestäni. Kerro siitä Megazonesta. No totta, Megazonesta, mutta mähän kerron jo pääasiat, että mä harrastin oikeasti Megazoneet todella aktiivisesti, kun mä olin 12-14. Mm -hmm. öö, siis kävin ihan kilpailuissa, SM-kisoissa. Mulla on joku mitalli, kyllä, mulla oli joku jeng, Jengi. Shoutout kaikille vanhoille Megatsonin kavereille. Mun Megatsonin nimi oli Skinner. Okei, okay, mistä se tulee? Se tuli tämmöisestä elokuvasta kuin Herrasmies Liga eli League, League of Extraordinary no, Gentlemen. Mun se tuli siitä Simpsoneista, no, kun jengi se on luuli, että se, ei, se, ei se ole Skinner. Ah, se on se Burns. Kyllä. <laughs> jengi luuli, että siis se oli Simpsoneista, mutta se oli oikeasti Skinner, oli näkymätön mies tässä. Herrasmies niin. liigassa. Öö, ja siis väineessä ollut kovin hyvä siinä. Okay. En ollut mikään silleen, niin kuin paras pelaaja. Mä tykkäsin siitä niin paljon, että mä vaan pelasin sitä ihan saatanasti koko ajan. Ja tää on tämmönen, että jos joku kuulija haluaa haastaa mut Megatsoneen, niin mä annan hänelle siis vaikka viisi euroa, jos se voittaa mut. Siis tuhannes Megazone-turnaus. Todellakin. Eikö mä, olla, mä oon joskus käynyt sunkaan ehkä? En mä tiedä, mun mielestä me ei. Eikö ehkä mm -hmm. joskus joku summeri pikku oli, tällainen? Mä oon ehkä pari kertaa käynyt ja siis, no se... Hauskaahan se on, kun saa aseen käteen. Jep, <laughs> kyllä. Mutta armeija mä en käynyt, koska mä sain sen paperit. Mutta kun mä harrastin siis pienenä karatea, ja sitten megatsone ja sitten jousiammuntaa, sitten miekkailu ja sitten nyrkkeily, niin mähän on siis ihan ammattitappaja. Hakkaa mut. <laughs> ihan ammattitappaja niin kuin tällä cv -llä. Et Että ei mun tarvi mm. sitä inttiä käydä, koska mä voi jousia rajalla sitten. Mä tiedän, että tämä ei ole mikään podcast, mutta me mentiin siis, Joo. mä käytiin Ruotsissa megatsoneen mutta oikeilla aseilla. Eli <laughs> siis ne piiput oli tukittu, mutta siinä oli semmonen laaser äh, siinä kyljessä ah, Ja niin, meillä niin, oli jaa. siis Megazone-liivit päällä. Ja me oltiin semmoisessa ah, kylässä Aika keskellä kippa. peltoa. Ja siellä sitten sai paukutella. Toi kuulostaa ihan kivalta, mutta kyllä oikein Megatson ei sitä voita mikään. Niin. Sitten Megatsonin jälkeen mä sitten yläasteella tutustuin päihteisiin. No niin. Ja ei, siinä tuli vähän ryypiskeltyä ja vedettyä röökiä ja tehtyä rikoksia ja sitten tota poltettua pilveä joku vuosi putkeen. No mihin se vei elämässä? Se, se oli, no eihänpä, toisaalta kun mä olin joku 16-17-vuotias, niin eipä silloin nyt tarvinnut mitään hirveästi tehäkään. Jonkun, niin. jonkun vajassa aina istuttiin joka ilta. Ja ajat oli silloin eri, oli tosi paljon vajaa vaikeampi hommaa pilveä, kun nykyään sitä voi vaan tilaa jostain niin ovelle, mutta mm. silloin piti nähdä vaiva, Silloin mm. piti niinku laittaa SMS-tekstareita, painaa vitosta viisi kertaa, että saat sitten S. <tos> <tos> silloin piti niinku painaa bulil. Tuli hiisattua oikein isolla kädellä. Hiisattua. Mikä oli paras tapa vetää? Oliko venäläinen pulla vai mitä? No siis mustahan hän sellainen legenda, että mä niin kuin teen kyhärin, eli tämmöisen niinku veikkauskynästä ja muovipullosta tehty bongi 20 sekunnissa. Tähän Oho. ei pitänyt paikkansa, mutta en ikin korjannut tätä väitettä, että mä olin vaan lehti, todellakin. <laughs> mutta kyllä silloin älytettiin ja näin. <laughs> <laughs> Sitten sinä vuonna, kun me oltiin lukiossa, niin tuli tämmöinen sika-influenssa. Vähän niin kuin sen ajan korona. Oli tosi paljon pienempi juttu. Ei, ei, tullut niin iso juttu siitä. Mutta niin. siitäkin tuli siis rokotteet. Mm -hmm. Ja se tuli kouluun tämmöinen terveydenhoitaja rokottaa kaikki. Mutta mä olin silleen, että en mä oikein on vähän epäilyttävää toi rokote. Että mistä toi tuli? Ei, oli asiantuntija. Mä olin silloin alan asiantuntija. Mä olin vähän silleen, että en mä, vähän outoa, että tämän heti rokotetaan tähän johonkin sairauteen, mikä ei mua pelota ollenkaan. Mm. Mutta sitten kuitenkin samana iltana me poltettiin kavereiden kanssa semmoista niin kuin nimeltä kakkapylly. <coughs> Koska siis se oli semmoista ihme peltsii, joka, <coughs> joka haisi niin perseeltä. <coughs> Eli se oli siis salakuljetettu tänne varmaan jonkun rektumissa. <coughs> ja se ei meitä epäilyttänyt ollenkaan. Sitä rokot, sille bongi vaan. Mutta sitten joku terveys, terveysalan ammattilaiset saanut rokote, oli se, no way, Joo, toh toh mä, tohon mä lähden. Mä, mä muistan, että mä oltiin kanssa liikkasalissa, kun mä olin siis vielä peruskoulussa, niin <toksi> sitten mä olin silleen, minun mielestä silleen, ai vitsi, sattuu tähän rokotuskohtaan. Mutta mä selvisin siitä. <toksi> wow. simp oikeesti. Jos mä wow. näkisin 10-11-vuotiaan tumen, niin kyllä mä niinku katsoisin, että vittu, sulla on iso pää. <toksi> Mutta Mut joo, mä lopetin sit pilvenpolton kokonaan. Milloin? Koska siis viime, viime siis lopetin, koska tuli himmeet jotain panikikohtauksia ja sitten mä tajusin, että ei tää olekaan mun juttu. Eli Joo. en suosittele sitä kenellekään, tietenkään. Joo, no, mun kaverikin on joskus. Sitä ah, niin sun kaverikin. Dänkkälänkkää, datsiä, höpöheinää, tyypannuja. Se oli pakko lopettaa, kun sillä oli vähän vatsavaivoja. Ja kun se sitten dänkkälänkkää otti, niin jos, jos keittiöstä löytyy pussipahtoleipää ja semmonen kilon oltermanni pökälle, niin sitä ei enää aamulla siellä <laughs> jo, ole. Että kyllä. on semmonen kivi mahassa. Kyllä, että terve. Ja sitten siitä tuli niin passiivinen, että se niin vaan scrollasi tai somea koko ajan. se jaksanut niin puhu kenellekään. Kos Mullahan ei, kun mä olin nuori, niin ei ollut mitään somea. Me istuttiin ringissä ja tuijotettiin toisiimme. Kerro tosta, millaista se elämä oli, koska nykyään joka hetki, jos sulla on tylsää tai vaikka ei oiskaan tylsää, niin. niin sä voit aina tukeutua siihen, että somessa kyllä tapahtuu jotain. Joo, siis se oli aivan absurdia, kun oli vaikka jotkut Niin. Ja ei kellään ollut älypuhelimia. Oli, oli vain äl jos YouTube jossain pyöri niin musiikit. Niin, niin siis tota, me käveltiin sinne juhliin ja oltiin silleen, terve. Voitte tulla leikkimään minkään? Terve. <laughs> Moi. Ja sitten mun nimi on Johannes terve. Et ei, ei, päässyt pakoon sitä, niin kuin, jos me hengattiin jonkun huoneessa vaikka kahdeksan tyyppiä, ei kukaan ollut puhelma. Kaikki oli niin kuin siinä yhdessä, se oli todella wow. kummallista. Mutta olihan se myöskin sitä, että sitten vittuiltiin paljon toisille meidän, niin kuin, ja niin rykälensi ja oli se myöskin aika aggressiivista ja todella tylsää. Että en mä nyt tiedä, että onko ne puhelimet niin paljon vaihtava. Niin, niin että se oli silleen, se, joo, mm. ehkä nykyään sitten se keskustelun laatu silloin, kun keskustellaan, niin se on niin kuin parempaa, koska niin. ei tarvii silleen, tikusta asiaa vähän. Niin, kyllä, kyllä. Ja sitten niin ehkä niin kuin, on myöskin silleen, että ei jokaisen asiaan tarvitse kommentoida, kun puhelimelle. silloin piti kommentoida kyllä jokaisen, että niin. piti itselle, itsensä stimuloitua. Mikä oli se vastine sille, kun sä voit mennä, jos sä menet kerholla, niin sä voit mennä katsoa nurkkaa sää-appia, kun ei uskalla puhua tytöille. Niin mitä sitten silloin tehtiin? Silloin vaan tuijotettiin seinää. Vau. Wow. Joo. Vitsi, kun itse elänyt Ysärillä. Huh, joo, joo, joo. No mitäs muuta? Toi, toi, on, toi on, oikeasti aivan upea kokemus, että on pitänyt katsoa seinää. Kyllä. Siis huhu. Hu. <laughs> niin aika ennen älypuhelinta, kyllä. No mitä sitten niin Lukion jälkeen, niin mitä sitten sä menit summeriin? Ja... Ei, kun Lukion jälkeen mä siis tota, menin, mä muutin tänne kadun tallaajan kämpille mm. ja mä olin kaupan kassalta No millaista siellä oli? No siellä oli ihan kamalaa, siis kymmenen tuntisiin vuoroja pelkästään siinä kassalla. Että mä vaan pip, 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 niin. metelin siinä tuotteita, mutta sit mä olin siinä puoli vuotta, harrastin teatteriin siinä samalla ja sitten mulla tuli niinku perhetutulta viesti, että hei, että tämmöiseen ohjelmaan kuin Yle Summeri mm. haetaan juontajia ja mä olin silleen, että okei, niin et voinko laittaa sun nimen eteenpäin näille tuottajille? Mä olin silleen, että no laita vaan. Ja sit siinä oli koekuvaukset, tuli sinne, kutsuttiin koekuvauksiin tyyppejä mm. jonkin verran. Ja mä menin sinne ja koko ajan mietin, että enhän mä sitä hommaa saa, koska mä oon niin helvetin outo tyyppi. Niin. Että en mä niinku pysty juontaa jonkun niinku altaan reunalla. Silleen, no niin, seuraavaksi mm. meillä on täällä kymppilinjaa Mariska. En niin. mä jotenkin pystynyt siihen. Mutta sitten ne hakikin vähän semmoista oudompaa tyyppiä. Niin. Ja sitten mä pääsin sinne Hommiin. Ja sitten oli summerissa ja kaikki tietää sitten siitä eteenpäin. Mm. En enää tehnyt rikoksia tai polttanut pilveä, vaan olin yleisradion edustaja. No mutta okei, sä oot siis niinku näytellyt ja tollasta, että sä oot niinku taiteilija selkeästi, jota mä ihan äsken selkeästi. vähän roustasin. Mä on oon siis... tämmönen niinku fanboy. Niin, niin mutta kun mä oon näissä leffoissa, että sä näytellyt, mä oon tiedä, että sä oot ollut isolla mut oot mäkin näyt... niin. Joo, siis mähän näytteli mun omaa isoisää mun yhden kaverin ohjaamassa elokuvassa. Mikä ja tämä mun tämä mielestä tässä ei niinku nepotismi parane. <laughs> että mä oon niinku voittanut tämän pelin. Mä olin siis pede-leffassa, näyttelin mun isoisää Rauni Mulberia. Eikö toi siis tullut ihan justiin, se ja, kyllä, kyllä, mutta harvasti näki. <laughs> Totta, ei, ei, ollut katsoja menestys. Totta, ei, mutta johtunut musta, se johtuu jostain muusta. Mm -hmm. Mut mutta mä näyttelin tosiaan omaa isoisääni, eli elokuvaa ja Rauni Molberia Ja, se oli ihan nastaa. Jos saa roolin tuolla tavalla, niin en mä nyt siitä kieltäydykään. Niin, ei mun mielestä niin kuin don't hate the player, hate the game. Niinpä. En ole muuten rooleja saanut sen jälkeen. <laughs> Mulla on kyllä muitakin isovanhempia, jotka oli näyttelijöitä, niin ehkä niistä joskus tehdään jotain. Niin, niin mutta kyllä näitä somettajiahan vedetään noihin leffoihin. Niin kuin muutkin vedettiin vaan sen takia, että no ehkä joku, joku tietää sut entuudestaan. Niin. Ja tuskin kukaan menee katsomaan tätä leffaa sun takia. Mutta hei, jos saat oot tämmönen elokuvan tekijä, joka on vähän liian desperate, niin saa soittaa. Saa soitella, aina voi tulla vieraaksi <laughs> Joo, me voidaan, ja mä voin tulla vieraaksi sun leffaa ja ehkä myös pilassa. <laughs> kyllä. Mä siis olen ottanut myös stand-upinkin nytten mulla on aina ollut unelma, että mä tekisin siis stand upin mutta mä jostain syystä ikinä sitä aloittanut, koska mua jännitti varmaan se epäonnistuminen. Mutta sitten kun täytti 30, niin tajusin, että hei, millä mitä väliin, vaan sopimuksia, gang, gang, No ei, vaan mä tajusin, että, et ehkä se epäonnistuminen ei ole niin paha juttu. Niin, niin, nyt mä treenaan sitä ja toivottavasti pari vuoden päästä mä oon siinä niin hyvä, että voin sanoa, että nähdään keikoilla. Voi tulla katsoa nytkin, mutta mä en välttämättä ole niin killeri kunnos vielä. Joo, mutta eikö se ole vähän silleen, siis tää on nyt niinku ihan real talk, että Joo. niinku pahin epäonnistuminen on se, että ei edes yritä. Näinpä. Venäjä mä sanon vielä sille inspiroivemmin, että joku voi tehdä tästä joku hieno editin. Totta. Tai että pahin epäonnistuminen, mitä sä voit sun elämässä tehdä, on se, että sä et edes yritä. Toi on DP, veli. Toi on DP. <tri> mutta ollaanko me nyt tutustuttu toisiimme silleen ilman tätä tuhanneskonseptia, että meitä yksilöinä tunnetaanko me toisemme paremmin? Kyllä mä uskon näin, mutta mä haluaisin nyt vielä kysyä sulta, että mikä sun aamurutiinit on? Mun aamurutiinit. Joo. No, se on semmonen 20 tota, sekunnissa kyhätty bongi ja siitä semmoista kunno. Ja sitten töihin. No ei, ei. mulla siis heräänkään suikussa ja joon aamukahvetta kuulee. No niin, okei. Okay, no, mutta jäät sä leivän päälle voita vai kasvirasva? kasvirasvaa? Kasvirasvaa? mikä tää sun pointti tässä Sama on? juttu, sama juttu. Ykkösmaito, hylämaito vai mikä maito? Kauramaito. Juotko se maitoa ihan muuten vaan vai vaan kahvin kanssa? Vaan kahvin kanssa. Hyvä, sama homma, sama homma. Toi, muuten toi big maito oli oikeasti hullu juttu. Varmaan oliko teilläkin peruskoulussa se, että niinku, menette käsien pesulle ennen tuota kouluruokailua, siinä oli julisteita, niin mä mainitsemattoman suomalaisen uh, maitobrändin julisteita, että luurangot, kun ne ei juo maitoa, niin luhistun kasaan luurangot kun ne juomaitoa. Wow, olen ihan bullmentula. Joo, joo, siis se oli oikeasti, mä lapsena silleen, että jos jää yksikin maitolasi välistä, niin mä että apua mun luut. Kat, menee tuhkaksi. Kaikki Suomen lapset aivopestiin niin hyvin. Siis, tolla oli, niinku noilla oli siis koko Suomen nuoriso ihan headlockissa, tiedätkö? sä. kyllä, kyllä pitäisi meidän keksiä kanssa joku, että jos sä et kuuntele tuhannesta, niin sun korvat tippuu. Sä kun sä et kuuntele tuhannesta. Sä kun sä kuuntele tuhannesta. Just näin. Ja toi on kyllä sit ihan jännä. Ei mennä poliittiseksi, ei oteta kantaa, mutta sillä jännä, että sit kun tulee tämmöisiä vaihtoehtoja maidolle, niin heidän markkinoinnistaan suututaan aika paljon. Mut Joo, silleen, kyllä, kyllä. Ei ole eka rodeoveli. Ei. Mitäs, olisiko mulla täällä joku täällä vielä tämmönen kiva brändeihin liittyvä? Mehän ei mitään brändien nimiä nyt mainita, koska nimittäin tässä on tosi hyvä mainospaikka, että noin, hei mainostaja yes, Mutta, mutta, oot se semmonen tyyppi, joka on silleen, että mä en kyllä ymmärrä fine diningia, silleen noin paljon rahaa ruokaa ja ei tossa edes niin kuin lähennälkä. Vai oot se semmonen, että no kyllä on kiva joskus syödä semmoista ruokaa, mikä oikeasti maistuu niin hyvältä, että mä en vois ikin tehdä semmoista itse. Siis mä tykkään fine diningista kyllä hirveästi, mutta mulla ei oikeasti ole semmoista kaveriporukkaa, joka harrastaisi sitä. <coughs> Et siis, voi kutsua. Mä oon tässä bro. Entäs sä? Kyllä mä fiilaan. Mun mielestä ruoka on semmonen, mihin voi laittaa rahaa. Ja niin en mä nyt silleen joka viikko käy jossain dinnereillä ynnä muuta. Ja, mut kyllä mä oon, niin kun mä oon tänään oikeastaan menossa Broidin kanssa. mennä Mennään syömään vähän fiinimmin. Niin suosittelen. Nois. Öö, bisse vai lonkero? Bissa. onks aamu ilta ihminen? Mä olin, hei, mä olin miettimässä ihan samaa, kun nyt Joo. on aamu, kun kuvataan. Joo nykyään mä oon aamuihminen, mutta silloin kun kiisseli maistuu, niin mä olin kyllä erittäin semmoinen <coughs> väsynyt ihminen. <coughs> Varmasti. Mä oon kyllä jotenkin aina ollut aamuihminen. Iltasi menee vähän offline. Joo, mä tietysti just eilen pakko vielä kerran flexaa, että heräsin siis viideltä. Ei, tai oikeastaan 4.20. Oho, voittaja tunti. <coughs> 4.20 etenkin. 4.20 <coughs> tunti. Niin heräsin silleen. Sit tuntui niinku ekstra hyvältä tehdä juttu, kun tiesi, että kaikki muut on nukkumassa. että näin niinku muiden kautta haetaan sitä validaatioa omaa elämää. Mm. Mutta mähän on narsisti. Mut ö, tiedätkö mitä? Mulle ei oikeastaan nyt tässä kysymyspatterista tule enempää, mutta meille saa laittaa tonne tuhannes IGC tai meidän fanipuhelimen numero löytyy varmaan ig mä en enää muista missä sitä. Missä nämä niin, se on? Siis missä sä on <laughs> se on vaan jäänyt vähän niin retuperälle. Se on niin ihan sama. Niin, mutta saa laittaa meille viestiä tämmöisiä kyssäreitä lisää, kyllä. et mitkä niinku tosi paljon määrittää kyllä, ihmistä. Kyllä, kyllä. Tämä oli tärkeä jakso. Tämä oli niinku yhteiskunnallisesti tärkeä. Nyt jengi tuntee meidät. Mutta nyt olisi aika sitten Pienen tutustumisen jälkeen siirtyä legendaariseksi muodostuneeseen. Ai onks sulla Mulla on kusijata. Nyt Johannes käy pissalla yes. ja tähän tulee tiikeri ääni. Klassikoksi muodostunut ohjelmaosio on siis, et teetkö säkin aina näin, ei saa mennä pissalle ennen kuin laukku on purettu, jos tulee matkalta. En. Öö, no entäs, onks sulla tämmönen, tää on oikeesti, tää voi olla, että mulla on joku niinku ongelma ihan niin, oikeesti. Niin Mun pitää ehkä on. mennä moikkaa jotain psykologiaa, mutta mulla on tämmösiä, haasteita, mitä mä asetan itselleni. Että esimerkiksi jos mä oon lenkillä ja siinä vieressä ajaa auto, niin mä oon silleen, että okei, jos mä nyt juoksen kovempaa kuin tuo auto ja mä ohitan tuon yhden puun ennen sitä autoa, niin mä voitan. Ja jos mä en onnistu siinä, niin mulle käy tosi huonosti. No toi on aika joo, että sun, sun, niin sulle käy huonosti, että sun perhe menehtyy. Joo. Ja... Okei. Siis sä et voi mitenkään, sä... okei nyt mennään kyllä, rupes vähän kuumottaa, eli siis et voi samaistua. No siis, en, en, en. Sä et pelaa tämmöisiä mind gamesa, En, en, en. Siis mulla on joitain semmosia niinku perus semmosia, just ehkä just on kävelyllä niin toi etappi, mutta en mä ikin mieti mitään semmoista, että käy huonosti, jos mä en pääse etapille. Okei, entä, entä, semmonen, että kun pyöräilee, niin on silleen, että mitä jos mä vaan nyt päästäisin kädet irti tästä pyörästä? Niin kuin e... ilman käsiä. Tai mä osaan ajaa ilman käsiä, mutta silleen, mitä jos mä vaan niinku, nyt ottaisin tästä tangosta kiinni kääntäisi ihan täysin. No, Mitä kävisi? No, siis joo, en mä tiedä tuleeko pyöräilys, mutta siis jos mä oon vaikka pelkään paikalla autolla, autossa, niin, mä oon niin. silleen, että mitäs mä oon tuossa ratista. Ja yeah. <laughs> Nykäsen niin ojaa. Mutta mut sulla on tommosia keloja, on, on, niin on, kuin, on. koska ton nimi on siis Call of the Void. Joo. Eli kun ihminen koko ajan analysoi ympäristöään ja silleen miettii niitä riskejä ynnä muita skenaarioita. No, että jos sinä rakas kuuliakin oot välillä silleen, että mikä olisi pahinta, mitä just nyt voisi tapahtua, niin ei ole hätää ehkä, mutta se on normaalia. Se on normaalia. Ja sitten tuo juttu, toi mun mikä mental mind games, hirveä englantia, anteeksi. Nykyään kun voi kysyä chat-cbt, että Kaiken, mikä meitä no. vaivaa ja mikä meitä naurattaa. Tälle on siis termi toivottavasti kuin magical thinking, eli maaginen ajattelu. Ja tää on tämmönen uskomus, että yksilön ajatukset, teot tai sanat voi vaikuttaa tähän ympäröivään maailmaan ilman mitään loogista tai semmoista mm. järkevää syytä. Joo. Ja... Niin. Ja sitten täällä tääl kyllä luki jotain, että <coughs> niin. tämmöinen maaginen ajattelu saattaa myös liittyä siis ocd ja skitsofreniaan. Okei. Okay. Pitäisikö meidän ottaa sittenkin joku toinen ohjelmaosio? Otetaan toinen klassikoksi muodostunut ohjelmaosio, koska tässä jaksossa me tutustuttiin toisiimme ja ehkä annettiin kansalle vähän juoruja meistä, mitä ne ei vielä tiennyt. Mm -hmm. Niin meidän on nyt antaa vähän takas, nimittäin kertoa paskoja julkisjuoruja. Yes. Eli meidän tutuista tai mitä me ollaan kuultu, niin nyt levitetään kuule loskaa ympäriinsä. Nyt lähtee sellaista settiä, että oksat pois. Haluatko kuulla ensimmäisen? Totta kai. Pekka Haavistolla on löysä kättely. No ei kyllä ollut, mä kättelin sitä. Elä Mä oon nimittäin kuullut kahdesta luotettavasta lähteestä, että Pekka Haavistolla on löysä kättely. Ja sit mä kuulin vielä sen lisäksi, että täällä Antonio Floresillakin on löysä kättely. Ja arvaa mitä mä mietin. No. ehkä ne on treenannut vaan keskenään. Toi on totta. <laughs> vaan silleen, että sulla on hyvä, nyt on hyvä kättely, Antonia. niin. Nyt, nyt on. paha. Joo. Onko sulla meillä joku paska julkisuoru? Mä en tiedä, liittyykö tämä toinen muhun vai... No, ehkä tämä liittyy vähän molempiin. Okei. Okay. Mä olin menossa paha vaani kuudes linja tämmöiselle klubille täällä Helsingin Kalliossa kompleksissa. Ja sitten siellä on aina ihan järkkyjono, nimittäin se kompleksissa on kunnon pokemafia, että siis maksa viis niin pääset sisään. Et ne pitää semmoista imagojonoa siellä Joo. välillä. Joo. Ei ole mikään fakta, mutta voi olla tälleen. Mä näin, näin ne asiat koetaan. Se jonohan on ihan kamalaa. Oli siis viides päivä joulukuuta, itsenäisyyspäivän tanssit pari vuotta sitten. I ihan järkyttävän kylmä. Ja me tiedettiin, että se jono on aina tosi kamala, koska paha vaani on niin suosittu klubi. Siellä soi suomi klassikot Joo, ja muuta. Kyllä, kyllä. se. Niin me mentiin sinne tosi ajoin sinne jonoon niin tuntien ennen ovien avaamista. Ja sitten siihen rupeaa kerääntyä, tiiä, että se hännysteli silleen, että se jono levenee siitä kahden, kahen levyisestä jonosta silleen vai kymmeneen. Että niin kun siitä tulee kunnon kaos. Ja sitten joku tyyppi koittaa siis vaan tulla siihen, hei moi, tähän olette nyt mun kavereita. Että minä oon tuolta Kuopiosta, että Aha, mikä tämä on tämä paha okay. vaan. että mä tuun nyt teidän kanssa tästä sisään, kun olette tässä niin lähellä tätä jonon, jonon niin kuin tätä alkua. Jo. Ja sitten mä oon että hei, nyt oikeasti, mä oon ollut tässä tunnin, tässä on kaikki mennyt mun ohi, että nyt sä et kyllä tule tästä, että meepä sinne jonon on ihan kiltisti. Sitten päästään vihdoin sisään sinne, varpaat ihan kuoliossa, mutta naurattaahan se, koska ollaan päästy klubille. Niin mä näen tämän hännystelijä Kuopiolaisen siellä. Aha, okay. Ja sitten mä käyn hänen selkäänsä naputtamassa, että aha, no säkin oot nyt näköjään päässyt sisään, että miten sä nyt tänne pääsit. Niin loun... sä tänne livahdit, Ja sitten tämä kääntyy ja mä tajuun, että siis klassikko, olen erehtynyt ihmisestä. Nimittäin ei toi ollut se kuopio Toi oli vittu Lauri Tilkanen. Suomen komein mies. Siis Tommi Korpela oli ohittanut <laughs> sut jonossa. Kun siis, eli tää paska julkisuoro on nyt siis se, että Lauri Tilkanen ei ohitellut sua jonossa. Niin. Okei, no tää oli paska julkisuoro. Ja siis, miten mä voisin... Saisin sitten selittää... Oh, anteeksi, luulin, että olet kuopiolainen hännystelijä miten menee? Tämä on hyvä tapa slaidaa jonkun DM. Kyllä, Sitten mä ostin hänelle bissen ja sitten mä menin pari viikkoa myöhemmin jonkun leffan PR-näytökseen ja sitten hän istui siellä myös, hän katsoi aika pitkää silmiä. Eli jos sä oot Tilkanen, niin pistä viestiä, saa soitella ja saa, mut ohitella, jos on Laura Tilkanen. Saa soitella, mulla on seuraava Anna mennä. Tiedätkö tämä, tämän Lloyd Libisot? No tottakai, missä mä kävin inti. Mähän siis olin käsikirjoittamassa noit Inti podcastin TikTok-sketsejä. No niin, hyvä, että tosiaan se paperimies teki Joo, joo. E -paperi -mies musta joo, joo kyllä, kyllä. Mutta me Lloyd Libison käsikirjoitettiin esimerkiksi tämä tekopillu-sketsi, missä niinku opetettiin Intin varusteista tekemään äh, tota, teko vajajai. Naurattaa Ja se. siitä tuli sitten tietenkin lehtijuttu, että hei, tähän on törkeetä, että ei saisi niinku Intin mm. varusteista tehdä. Mutta ei, se ei ole nyt se juttu. Vaan siis Lloyd lipisonkaa pitää klikkailla niin paljon – Koko ajan. Koko ajan. Siis, tämä on tämä mun julkisuoru. Et Lloyd Libis on siis akuuteen klikkailija. Se on siis Suomen kovin klikkailija. Se on molberi, molberi, pistä tohon, pistä tohon, pistä tohon. Mulla oli siis rystyset aivan siis hellänä sen jälkeen niitä käsikirjoituspäiviä. Se oli hauska. Mä, mä olin aina ihan haipea. okei, okay, tehdään tämä, Mutta siis hyvä äijä, kova klikkailee. Se oli no, se niin. mun julkisuoru. Seuraavat uh, julkisuorot liittyvät sohvaan. Ja nyt ei puhuta mistään casting couchista, vaan siitä, Joo. että Johanneksen kotona oleva sohva on Ilona Ylikorven vanha sohva. Ilona Ylikorpi joskus myi tori.fissä tai missä liian, en muista vanhan sohvansa ja me se ostettiin. Ja lisää sohva-aiheisia julkisjuoruja, nimittäin Kyllä. Johannes Brotherus on ostanut multa sohvan. Ja se on nykyään hänen pikkuvellellään Aamos joka on siis tämmönen näyttelijä tyyppi, valkokankaiden tähti. Kyllä nyt heitetään niin kovaa julkisjuoru ilmoille. itse asiassa tätä sohvaa ei ole koskaan ostettu multa, vaan se on lainassa. Ja mä sain Johannekselta champagnea pullon tätä lainaa vastaan. Okei. Okay. Nyt oli kova julkisjuoru. Mulla on vielä pari. No? Matti Rönkä ei osaa airdropata. Oi, Matti Rönkä lopet, oh my god, Niinpä. ajankohtainen aihe. Niin, no, ajankohtainen aihe. Kyllä Matti Rönkä siis veti viimeisen uutisten lukunsa tuossa viime viikolla, ja hän ei osaa airdropata. Me näyteltiin yhdessä ketsissä yhdessä, okay. joo, Ylellä, ja <laughs> tota, me otettiin jotain kuvia siellä, ja sitten sen puhelimella otettiin kuvia. Mm. Ja sitten mä sanoin, että voiko sä noin mulle? <laughs> sitten että nyt en ymmärrä, mistä puhut. Ja sitten mä mm. opetin sen airdroppaamaan. No niin. Ja tässä samalla mä pääsen namedroppaamaan. No niin. Aika kama. Eka mä e-droppaan, -e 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 sit mä namedroppaan. Onko kyllä. täällä yhteiskuvaa tästä hetkestä? On meillä. Naurattaahan se. Mulla on vielä yksi. Tommi Korpelalla on raha. Oh! Tää ei varmaan yllätä ketään. No tää, tää siis tarina meni siis niin, että mä kävelin töölössä kaverin kanssa kevätpäivä kävelyllä yksi päivä. Mm -hmm. Ja Tommi fucking Korpela, Sonni Korpela... Pongi Korpela kävelee meidän eessä. Oh! Jo, ja hän puhuu puhelimeen. Oh! Kyllä, ja sitten se sanoo vaan siihen, mä kuulen ainoa lause, mitä sanoo vaan. Raha on, raha on. Saisiko vielä vähän matalemmalla? Raha on, Raha on. Rahaa on. Kyllä. Ja tota, tämä jäi meille, mulle ja mun kaveriksi lentäväksi lauseeksi, että rahaa on, Raha on. ja mä käytin siinä viikonloppuna varmaan satasia baariin, koska jos joku kysyy, että otetaanko vielä juomat mä olen. minä tarjon, koska rahaa on. Mitä Tommi Korpela on. tekisi tässä tilanteessa? Kyllä, kyllä, Tommi Korpela antoi mulle kerran pullo se oli silleen, että rahaa on, otas tosta ja pidä loput. Ei, mä olin Alepassa, tai siis nimeltä mainitsemattomassa liikkeessä ostamassa ruokaa ja palattamassa pulloja. Ja sitten mä oon kassalla ja mä oon että missä mun pullakuitti on? Ja sitten mä katson vasemmalle, bongi kävelee kohtiaan silleen, hei, sulta taisi jäädä tää tonne pullon palautusautomaatille. Wow. Ja mä olin silleen, että ei vittu. Tommi Korpela. Tommi itse, mestari itse. Kyllä. Siinäpä vasta kurjia julkisjuoria kerrakseen. Jos teillä tulee lisää tämmöisiä, niin laittakaa meille DMS tai fanipuhelimessa. Nimittäin me halutaan nyt astella tuplakääkin varpaille. Kyllä. Tuplakääk taisi muuten puhua tämmöisestä Katy Perry-juorusta. Mä kuulin se jo kolme kuukautta sitten, että siitä vähän ruokaa ajatukselle, kuka oikeasti tietää, missä maailma menee nykyään. Okei. Okay. Hei kiitos, kun kuuntelit jakson. Tämä oli Suomen tuhannes podcast. Tämä oli juuri se, ja Johanneshan tietää, miltä sen parran pitää haista. Tommi Korpelalta! No niin, meepä nyt pelaa säbää ja tekee hyvän tekeväisyyttä siitä. Moi moi! Ja ok, mutta onko kattonut Tuhannes podcast jakson Tume iso pää? Siinä esiintyy koko Johannes perhe, eli myös Kuans Juhannes Tume poika fanit saavat nauraa. Ja naurattaa se tietty myös vaikka Tumen iso pää ja muut. Kannattaa katsoa nopeasti.